No niin, hyvää iltapäivää teille kaikille ja tervetuloa tähän meidän koulutukseen siitä, mitä luonnon monimuotoisuuden tila on ja miten me voidaan Suomessa, Euroopassa ja globaalisti tehdä sen eteen, että luonnon monimuotoisuus voidaan turvata ja luontokato voidaan pysäyttää. Tämä on 2 kerran koulutus, joka me järjestetään yhdessä Vision kanssa. Minä olen siis Ville Niinistö ja minun MEP-toimistoni ja sitten Visio yhdessä järjestää tämän koulutuksen. Ja tässä ensimmäisessä osuudessa me keskustelemme tänään ennen kaikkea kansainvälisestä biodiversiteettipolitiikasta ja Montrealin luontokokouksesta, COP15-kokouksesta ja siitä, mitä globaalisella tasolla Suomi ja EU voi tehdä luontokadon pysäyttämiseksi, minkälaisia toimia tarvitaan ja mistä tämä YK:n luontokokous joulukuussa Kanadassa, joka on koronan takia 2 vuotta tässä myöhästynyt, niin mistä asioista se siellä päättää. Sen lisäksi niin, että ajattelin itse aloittaa tästä aiheesta laajemmin, että miksi meidän ylipäätään pitää puhua luontokadosta ja miten kansallisen, Euroopan ja globaalin tason kysymykset tässä liittyvät yhteen, niin meillä on ensimmäisen puheenvuoron pitää Emma Sairanen Sitrasta, vierailijoista 17.30, ja hän kuvaa sitä, että mikä tämä YK:n luontokokous on ja mitä siellä pitäisi päättää Sitran näkökulmasta tai tällaista asiantuntijanäkökulmasta, mitä saavutuksia olisi ihanteellisessa lopputuloksessa. Sitten sen jälkeen voidaan käydä 10 minuuttia kysymyksiä hänen kanssaan läpi. Ja sitten 18.10 meillä on Marina von Weissenberg ympäristöministeriöstä asiantuntija, joka on pitkään tehnyt ympäristöministeriössä töitä kansainvälisen biodiversiteettisuojelun parissa. Hän kuvailee Suomen tavoitteita ja lähtökohtia tähän Montrealin luontokokoukseen ja mitä Suomi ja myös varmaan siinä sivussa Euroopan unioni yhdessä tavoittelee. Sitten meillä on 10 minuuttia aikaa kysymyksille hänen kanssaan ja 18.50 meillä on seuraava puheenvuoro, joka on Sini Eräjäältä Greenpeace EUlta, eli Euroopan näkökulmasta, ja siitä näkökulmasta juuri, että miten EU voi kirittää luonnonsuojelutavoitteita sekä jäsenmaissa että globaalisti. Ja poiketen meidän etukäteisinformaatiosta mun oma aikataulu on tiivistynyt niin, että vedetään yhteinen loppukeskustelu sitten Marinan ja Sinin kanssa. Emma joutui lähteä jo aikaisemmin, joten hän ei ole siinä mukana, mutta Marinan ja Sinin kanssa vedetään loppukeskustelu niin, että lopetetaan jo 7:30, niin ehdin sitten seuraaviin haasteisiin. Aloitetaan suoraan tällä omalla alustuspuheenvuorollani, ja sen idea on nyt sitten kuvailla tätä taustaa ennen kaikkea niin kuin tämän globaalitason näkökulmasta, ja sitten kun meillä on seuraava keskustelutilaisuus, joka järjestetään livenä Helsingissä, otan vielä täältä sen päivänkin, jotta osallistujat voivat sitten sen varmistaa. Se on siis 7. päivä marraskuuta Eurooppa-salissa Helsingissä, niin siellä puhutaan enemmän niin kuin kansallisesta näkökulmasta ja myös sitä, että miten EU voi kirittää kansallisia päätöksiä luontokadon torjunnassa. Mutta tänään olisi tarkoitus ehkä keskustella laajemmin tästä luontokadon problematiikasta yleisesti. Ja mä aloitan näin europarlamentaarikkona ja entisenä ympäristöministerinä ja vihreänä poliitikkona kuvailemalla sitä, että meillähän on ollut niin kuin luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen jatkuva ongelma koko ihmiskunnan teollisen historian ajan. Oikeastaan meillähän on paikallisia alueellisia luontokatoja ihmisen toimesta tapahtunut jo vuosituhansien ajan. Eri ihmisten yhteisöjen tavat käyttää maata on luonut eroosiota, luonut aavikoitumista, on kaadettu puut laivanrakennusta varten ja sitä kautta maan olosuhteet on muuttunut tai sitten on ylikulutettu viljelykäyttöön kasteluvettä. Ihminen on luonut historiansa aikana paljon muutoksia, jotka on heikentänyt luonnontilaa, mutta ennen kaikkea niin nyt keskitytään tähän viime vuosikymmenten kehitykseen, niin luontokato on tämän viimeisen 50 vuoden aikana maailmanlaajuisesti lähinnä vain kiihtynyt. Ihmiskunta käyttää maapallon pinta-alasta enemmän tai vähemmän 2/3 ihmiskunnan muokkaamaa, eli luonnontilasta ympäristöä on hyvin vähän, ja myös sen luonnontilaisen ympäristön
tila heikkenee, koska ilmastonmuutos ja sen aiheuttamat sääolosuhteiden muuttamiset, ilmaston lämpeneminen, tulvat ja muut vaikuttaa negatiivisesti luonnon monimuotoisuuteen myös näillä alueilla, niin ylipäätään ihmisen toiminta muokkaa koko globaalia ekosysteemiä tällä hetkellä eri tavoin haitallisella tavalla. Ja jos me mietitään myös sitä, että ilmastokriisi on ollut niin kuin politiikassa korkealla agendalla jo ehkä viimeiset, sanotaan vaihtelevasti myös parikymmentä vuotta on niin kuin valtionjohtajatasolla yritetty rajoittaa ilmastokriisiä, tehdä ilmastotoimia ja sopimuksia. Viimeisen 5 vuoden aikana Pariisin sopimuksen jälkeen 2015 alkaen niin enemmän tai vähemmän siinä on myös onnistuttu, eli ilmaston lämpenemistä ollaan rajoittamassa jo nykytoimilla sinne 2-3 asteen välille eri ennusteissa, eli lisää on vielä tehtävänä, ja meillä on marraskuussa YK:n ilmastokokous myös Egyptissä, mutta ehkä se mun niin kokemus poliitikkona niin Euroopan kuin Suomen tasolla on se, että ilmastokriisin ratkaisuun meillä on teknologiaa, meillä on osaamista, meillä on jopa taloudessa valmiuksia ottaa sitä käyttöön, mutta se iso kysymys on se, että pystytäänkö me ratkomaan ilmastokriisiä yhdessä luontokriisin kanssa. Eli jos sen rinnalla ne toimet, millä yritetään rajoittaa ilmaston lämpenemistä, on itse asiassa sellaisia, jotka aiheuttaa haitallisia maankäyttövaikutuksia, eli metsiä hakataan edelleen ja kaadetaan, biopolttoaineet tulee kestämättömistä lähteistä, puuta poltetaan energiaksi tavalla, joka heikentää metsäluonnon monimuotoisuutta, niin sieltä nämä kerrannaisvaikutukset iskevät maankäyttö ja meidän tapa ylikuluttaa luonnon resursseja, niin luontokadon jatkumisen myötä niin vaarantaa myös tämän meidän toimet ilmastokriisin ratkaisemiseksi. Eli nämä pitää ratkaista yhdessä. Jos mietitään myös meidän kulutustottumuksia, niin niidenkin pitää muuttua. Energiaa on mahdollista tuottaa kansainvälisen energiajärjestön mukaan varsin puhtaasti jo seuraavan 20 vuoden aikana globaalisti, jos se kaikki otetaan voimakkaasti käyttöön, mutta samaan aikaan meidän kulutus on niin voimakasta, että maapallon neitseelliset luonnonvarat eivät kestä sitä kaivosteollisuuden ja muun kysynnän kasvua, joten näin ollen niin kuin kiertotalous on välttämätön osa ratkaisua. Ja silloin tullaan siihen, että kun me tehdään ilmastopäätöksiä, niin meidän pitää tehdä samalla luontopäätöksiä. Ja kun me tehdään luontopäätöksiä, niin meidän pitää tehdä myös talouden viherryttämisen päätöksiä, jotta nämä kaikki pysyy yhdessä. No miksi luontokato on tärkeää? Miksi se on niin kuin nostettava politiikan päät pöytiin? No se on tärkeää ensinnäkin siksi, että luonnon monimuotoisuus, lajien kirjo, elinkirjo on itsessään tietenkin itseisarvo. Meillä ihmiskunnalla ei ole oikeutta hävittää muita lajeilta tältä maapallolta näin niin kuin eettisestä näkökulmasta, mutta se on myös elämän edellytyksiä jatkuvasti hapertava kehitys, jossa myös meidän omat elämän edellytykset heikkenee. Hyvin tunnettu yksi esimerkki on se, että pölyttäjien rooli on aivan keskeinen siinä, että miten me voidaan varmistaa ruoantuotanto ja globaali ruokaturva, niin jos pölyttäjien, mehiläisten ja muiden pölyttäjien määrä jatkaa laskua, joka on valitettavasti viime vuosina ollut trendi, erilaisten torjunta-aineiden eli hyönteismyrkkyjen ja muun maankäytön negatiivisen vaikutuksen myötä, niin tällä voi olla ruoantuotantoon hyvinkin suuri negatiivinen vaikutus. Eli pölyttäjillä on iso rooli ihmisen ruoantuotannossa, mutta myös laajemmin ekosysteemin eri lajien lisääntymisessä, leviämisessä ja lajien monimuotoisuudessa. Me tiedetään myös se, että jos maan käyttö, esimerkiksi ihmisen tapa tuottaa ruokaa on sellaista kuin tällä hetkellä on, eli meillä on teollista lihantuotantoa ja meillä on hyvin suuri lihan kysyntä, niin tämä maapallo ei riitä sille määrälle lihantuotantoa, mitä länsimaiset ihmiset tällä hetkellä kuluttaa, jos myös Aasian vaurastuva väestö alkaa syömään lihaa yhtä paljon kuin me. Se ei kestä edes nykyisellään sitä lihan kulutusmäärää, mitä globaalisti syödään, mutta ei kestä varsinkin, jos se vielä on vaarassa lisääntyä. Ja ne haittavaikutukset nähdään esimerkiksi siinä, että yksi suurimpia syitä Amazonin sademetsien laittomille hakkuille, salapoltolle
ja muulle, millä Amazonia koko ajan siellä nakerretaan, jopa Brasilian omien lakien vastaisesti, mutta nykyisen oikeistolaisen presidentin Bolsonaron tuella, niin nämä toimet perustuvat isosti siihen, että halutaan laidunmaata lisää eläinkarjan käyttöön, ja osin myös siihen, että osa tästä maasta laitetaan soijan tuotantoon. Ja monihan tässä kohtaa sitten sanoo, että soijaahan syövät kasvissyöjät, mutta itse asiassa valtaosa maailman soijan tuotannosta menee eläinrehun tarkoituksiin. Eli toisin sanoen tämä teollisen lihantuotannon määrä vaikuttaa meidän tapaan käyttää maata niin, että me yksinkertaisesti tuhotaan luonnontilaisia ekosysteemejä, sademetsiä ja sellaista niin kuin, meidän omalle elämällekin elintärkeitä rakenteita, jotka ylläpitää maapalloa ja sen luonnon monimuotoisuutta kasassa. Ja tämä nakertaminen on jatkunut nyt niin kauan, että sen takia YK-tasolla ja EU-tasolla on mietitty sitä, että miten me voidaan pysäyttää luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen, miten me voidaan varmistaa, että talous vihertyy, ja miten me voidaan varmistaa, että siellä, missä luontoa on jo kadonnut, niin me voidaan myös ennallistaa, palauttaa luontoa. Eli tavallaan nämä kaikki 3 aspektia on nyt YK-luontotutkijoiden suosituksissa läsnä, ja YK-luontopaneelin globaalin tason asiantuntijajoukko on arvioinut, että vähintään 1/3, jopa puolet maailman pinta-alasta pitäisi suojella, jotta me pystyttäisiin ylläpitämään luonnon monimuotoisuutta edes nykytasolla. Ja sen lisäksi pitäisi ennallistaa merkittävä osa maailman pinta-alasta niin suojelualueilla kuin sen ulkopuolella sellaisia alueita, joissa luonto on jo taantunut, vaurioitunut, niin ennallistaminen tarkoittaa ennen kaikkea luontoarvoja palauttavia toimia niin, että me voidaan eri luontotyyppien uhanalaisuutta vähentää, lisätä ekosysteemiä ja luonnon ja lajien kytkeytyneisyyttä, koska iso osa ongelmaa meillä tällä hetkellä on globaalisti Suomessa ja Euroopassa se, että eläinten ja kasvien lajien esiintymisalueet pirstoutuu, hajautuu ympäriinsä, ja siellä välillä on ihmisten ylläpitämiä alueita, joissa nämä lajit eivät pääse liikkumaan paikasta toiseen tai lisääntymään, jolloin tämä pirstaloituminen on yksi keskeinen syy uhanalaistumiskehitykselle. Jolloin niin kuin hyvin tärkeää ennallistamisen politiikalla myös vahvistaa luontoekosysteemejä siellä, mitkä on suojelualueiden ulkopuolella, niiden välillä, ja luoda näille niin kuin siltoja eläimille ja lajistolle liikkua paikasta toiseen ja siten saada niin kuin vahvistavia rakenteita. Tämä kytkeytyneisyys on niin Suomen kuin EU-tasolla yksi luonnonsuojelupolitiikan isoja tavoitteita, ja tämä edellyttää tietenkin valtioiden päätöksiä ja EU-tason päätöksiä. Suomessa on nyt paljon puhuttu siitä, että EU yrittää puuttua kansalliseen metsäpolitiikkaan tällaisella ennallistamisasetuksella. Me voidaan puhua meidän toisessa osassa 7. päivä marraskuuta lisää tästä aiheesta, mutta lyhyesti käsittelen sen tässäkin. Eli tämä on kyllä niin kuin varsin törkeää väärinymmärrystä siitä, mitä EU on tekemässä. Eli Suomi ja EU on molemmat sitoutunut osana globaaleja biodiversiteettitavoitteita YK:n luontokokousten aikaisemmilla päätöksillä tavoittelemaan luontokadon pysäyttämistä ja luontoekosysteemien hyvää tilaa ensi vuonna 2010. Sitä ei saavutettu, sen jälkeen vuonna 2020 sitäkään ei saavutettu, ja nyt sitä tavoitellaan sitten vuodelle 2030. Ja koska tähän mennessä lupaukset on aina petetty ja luonnon taantuminen jatkunut, niin sen takia on haluttu vahvistaa sitä velvoittavuutta, millä myös EUn sisällä jäsenmaat tekevät aidosti niitä toimia, johon he ovat omissa laeissaan jo nyt sitoutuneet. Lintudirektiivi, luontodirektiivi ja vesipuitedirektiivi, jotka on viety Suomen kansalliseen lainsäädäntöön, ovat velvoittaneet meitä jo tähän mennessä vuosikymmenien ajan tavoittelemaan luonnon eri luontotyyppien ekologista hyvää tilaa ja vesistöjen kunnostamista, mutta me ollaan pääosin epäonnistuttu. Meillä on paikallisia menestyksiä tietenkin siinä, miten me ollaan tiettyjen lajien osalta onnistuttu
estämään uhanalaistumista ja pelastamaan lajeja uhanalaisuuden kynnykseltä tai jopa sukupuuton partaalta. Saimaan norppa on yksi esimerkki, joka on viime vuosina lisääntynyt. Kanta on lähes tuplaantunut niistä vuosista, kun se oli kaikkein pienin. Laji on edelleen tietysti vaarassa, mutta kehitys on ollut myönteistä. Sama on ollut merikotkalla Turun saaristossa ja laajemmin Suomessa. Se on lisääntynyt muun muassa talviruokannan avulla, mutta näiden niin kuin tiettyjen symbolilajien ulkopuolella yleiskehitys on edelleen se, että esimerkiksi vanhojen metsien lintulajit, ihan tavallinen hömötiainen kanta on romahtanut, vesilintukantojen kanta, haahkojen kanta on romahtanut ja on paljon erilaisia ihmisen toiminnasta syntyneitä ketjuja, minkä takia nämä lintukannat erityisesti on romahtanut, mutta iso osa niistä on ihan kotimaista lähtöä Suomessa, eli esimerkiksi monille vanhojen metsien lajeille se, että vanhojen metsien määrä on supistunut. Etelä-Suomessa enää puhutaan muutamasta prosentista metsäpinta-alasta, joka on vanhoja metsiä, ja sitten kolopuiden määrä, lahopuiden määrän vähentyminen, luontaisten elinympäristöjen määrän vähentyminen niin voimakkaasti on johtanut siihen, että nämä lajikannat ovat myös pienentyneet. Ja kun kehitys on tämä, niin tämä EU:n ennallistamisasetushan tavoittelee sitä, että kaikki maat sitoutuvat tietyillä konkreettisilla velvoitteilla, prosenttiluvuilla siinä, että kuinka paljon luontoarvoja palautetaan eri eläinympäristöissä siihen, että tämä kehitys voidaan kääntää, ja sen lisäksi tietenkin pitää lisätä suojelualueiden määrää, mutta ennallistamisasetus itsessään tähtää talouskäytössä tai muussa käytössä olevien ei-suojelualueidenkin puitteissa tehtävään luonnonhoitotyöhön. Siellä on mukana myös kaupungit, siellä on mukana jokien avaaminen vaelluskaloille, siellä on mukana soiden ja kosteikkojen luonnonhoitotoimet. Me tiedetään Suomessa, että lintukosteikkojen tila on ollut aika huono, ja valtaosa toimista itse asiassa on Suomenkin osalta arvioitu 4/5 kohdistuvan muihin kuin metsäelinympäristöihin, puolet vesistöihin, vesistökunnostuksiin ja vesien tilan parantamiseen ja niiden uhanalaisten luontotyyppien tilan parantamiseen. Eli se, että Suomessa sitten tässä yritetään väittää, että tämä on Suomen metsätalouspolitiikkaan, eli metsien hakkuupolitiikkaan puuttumista, ja EU:lla ei ole siihen kompetenssia, niin tähän on varsin naurettava väite, vaan kysymys on pitkän linjan luontopolitiikasta, jota EU on aina yhdessä tehnyt, ja jota jatkossakin jäsenmaat pääsääntöisesti toimeenpanee, mutta tässä asetettaisiin vähän sitovampia velvoitteita, eli kaikki jäsenmaat tekevät ne toimet, mitä he ovat aikaisemminkin luvanneet. Ja jos Suomen osalta pohditaan sitä kustannusta, mikä meille tulee siitä, että luontokatoa lähdetään myös ennallistamisen kautta torjumaan, niin jos joku miettii, että se kustannus on korkea, niin hän voi syyttää siitä suomalaisia poliitikkoja ja päättäjiä, jotka ovat antaneet luontokadon jatkua, koska tämä kustannusarvio perustuu lähinnä niiden virheiden korjaamiseen, mitä on jo tehty vastoin meidän aiempia lupauksia. Erityisesti soiden ojituksilla on tehty Suomen luonnolle ja vesistöille merkittävää luontohaittaa. Suomen suoojitusten määrä on niin valtava, että se riittäisi 2 kertaa kuuhun ja takaisin, jos ne ojat laitettaisiin yhteen pötköön. Joten se kertoo jo siitä, kuinka vahvasti Suomikin on muokannut omaa luontoa. Iso osa metsäpinta-alasta on talouskäytössä, ja nekin pääsääntöisesti hyvin raskaiden intensiivisten hakkuumenetelmien käytössä, vaikka metsätalouden puitteissa on kehitetty erilaisia kestäviä metsänhoidon suosituksia, niin siltikin metsien käyttö on keskimäärin liian intensiivistä, ja sitäkin tulisi siirtää pehmeämpien hakkuumenetelmien, enemmän jatkuvan kasvatuksen ja monisukupolvisen, monilajisen metsänhoidon suuntaan. Ja toki ennallistamisasetus näihinkin asioihin asettaa tiettyjä minimi-indikaattoreita, eli esimerkiksi lahopuun määrän lisäämistä, mutta pääsääntöisesti se ei niihin asioihin puutu, vaan ne on kansallisesti sitten arvioitavissa, miten myös metsäelinympäristöjen luonnontilaa voidaan vahvistaa. Mutta tämä oli siis Euroopan ja Suomen tasolta tilanne. Nyt tänään tarkoitus on puhua enemmän tästä YK-tasosta, eli kun aloitin puheenvuoron, niin puhuin siitä, että kuinka nämä globaalit ekosysteemit on vaarassa. Meillä on sekä ilmastonmuutoksen että tämän niin kuin raskaan maankäytön myötä, mitä ihmiskunta luonnolle on tehnyt, niin
erilaisia päällekkäisiä ekokatastrofeja ja kriisejä, joita maat vain hyvin harvoin pystyvät yksinään ratkaisemaan. Ja sen takia tarvitaan EU-päätösten lisäksi Euroopassa niin globaalisti YK:n yhteisiä sopimuksia. Yksi iso ongelma on ollut tähän mennessä, että nämä YK:n biodiversiteettisopimuksen osapuolikokousten asettamat tavoitteet on ollut tavoitteina melko hyviä aikaisemmin, kuten Aichi-tavoitteet vuodelle 2020, mutta niiden toimeenpanon sitovuus ja velvoittavuus ja seuranta, että mitä maat oikeasti sitten tekee, on ollut varsin heikolla toralla jopa ilmastosopimukseen ja Pariisin sopimukseen verrattuna. Jos suhteutetaan näitä kahta, niin seurantamenettely on ollut huomattavasti vaatimattomampaa. Sen lisäksi erilaiset erityiskysymykset, niin kuin merten ekosysteemien tai niin kuin ylikalastuksen aiheuttavat ongelmat, nyt aivan uutena esille tuleva kysymys, jota globaalisti pohditaan, että pitäisikö jotenkin rajoittaa syvänmeren mineraalien hyödyntämistä, eli kaivostoimintaa ennen kuin se lähtee laajamittaisesti käyttöön, mitkä on sen mahdolliset hallitsemattomat luontovaikutukset. Kaikenlaisia tällaisia erityiskysymyksiä voitaisiin YK-tasolla ratkaista ja asettaa niihin sitovia velvoitteita, mutta näihinkin hyvin harvoin on sellaisia pystytty tekemään. Minua kiinnostaa kuulla tänään muun muassa, miten Sitra ja ympäristöministeriö näkee nämä asiat, että mitä erilaisia konkreettisia tämmöisiä erityiskysymyksiä pitäisi osapuolikokouksessa Kanadassa ratkoa. Mutta ylätasolla on selvää, että YK:n luontokokouksessa tavoitellaan sekä luonnonsuojelupinta-alan kasvattamista globaalisti, on puhuttu luonnostasolla vähintään tästä 30% pinta-alasta, johon kaikki maat sitoutuisivat. Sitten on keskustelu se, että mitä tämä 30% on. Onko se tiukkaa lakisääteistä suojelua vai lasketaanko sen sisälle kaikkea sellaista maata, joka on talouskäytössä, mutta tällaisten pehmeiden ekologisten ohjaavien kriteerien puitteissa. EU-sisällä on määritelty, että 10% on EU-biodiversiteettistrategian mukaan pitäisi olla tiukasti laillisesti suojeltua pinta-alaa ja 20% sen päälle, eli se loppu siitä 30 voisi olla sitten pehmeämmin suojeltua. Mitä se tarkoittaa? Miten se määritellään? Miten ne luontoarvot turvataan varmasti? Sen lisäksi on luonnostasolla 20% tavoite maa- ja merialueille ennallistamiselle vuoteen 2030 mennessä, eli aivan sama tavoite kuin tässä EUn ennallistamisasetuksessa, eli EU tavallaan on ennalta osoittamassa, että me olemme tekemässä jo lakiesitystä, johon me toivomme koko muun maailman joulukuussa Kanadassa yhtyvän. Ja sitten on joukko erilaisia muita tavoitteita, myös se, että miten näitä tavoitteita seurataan, ja sitten erilaisia tavoitteita siitä, miten taloutta viherrytetään ja näitä erityiskysymyksiä pitäisi ratkoa. Mutta mä luulen, että on parempi jättää meidän asiantuntijoille enemmän avattavaa, eli en mene enempää yksityiskohtiin siitä, mitä Kanadassa biodiversiteettiosapuolikokouksessa pitäisi sopia, vaan annan seuraavaksi meidän asiantuntijavieraille mahdollisuuden visioida, mitä kaikkea he näkevät, että globaalisti pitäisi YK-tasolla sopia, jotta me pystymme pysäyttämään luontokadon. Eli seuraavaksi me voimme edetä niin, että Emma Sairanen Sitrasta visioi nyt näitä luontokokouksen ihanteellisia tuloksia, mikä on COP15 ja mitä siellä pitäisi päättää. Emma, ole hyvä. Yes, moi moi kaikille. Tosi mukava olla täällä ja hirveän hauska päästä puhumaan teidän kanssa YK-luontokokouksesta. Mä oon Emma Sairanen, mä toimin projektikoordinaattorina Sitralla. Teen siellä kestävyysratkaisut teemalla ja globaali yhteistyö tiimissä hommia. Eli mun tontilla on nimenomaan globaali yhteistyö luonnon monimuotoisuuden ja myös kiertotalouden osalta ja sitten tämä YK-luontokokous ja myös tulevaisuusajattelu. Niille, keille Sitra ei välttämättä ole tuttu, niin Sitra eli Suomen itsenäisyyden juhlarahasto on perustettu lahjana 50-vuotiaalle Suomelle,
eli eduskunta on perustanut Sitran, ja ensin tehtäväksi annettiin huomisen menestyvän Suomen rakentaminen. Edelleen se on meidän tehtävä, mutta kuitenkin meidän toiminta on tässä vuosien varrella jonkun verran muuttunut, eli oltiin alussa tosi paljon rahoittajana, rahoitettiin erilaisia hankkeita, toimittiin myös sijoittajana, kouluttajana jossain vaiheessa, mutta tällä hetkellä me ollaan erityisesti koko Suomen tulevaisuustalo, ja me nähdään, että meidän tehtävänä on rakentaa reilua, kestävää ja innostavaa tulevaisuutta, jossa ihmiset voi hyvin maapallon kantokyvyn rajoissa. Me Sitralla uskotaan, että tulevaisuus tehdään yhdessä, ja sen takia onkin tänään tosi kiinnostava päästä puhumaan tästä kansainvälisestä yhteistyöstä luontokadon pysäyttämiseksi. Mutta ehkä vielä, miksi mä oon nimenomaan tänään teille puhumassa YK-luontokokouksesta, ja miksi tämä aihe on mulle henkilökohtaisesti hyvin tärkeä, niin tuossa ehkä noin 2 vuotta sitten mä toimin Nuorisoalan kattojärjestö Allianssin nimeämänä nuorten ilmastodelegaattina, eli toimin nuorten äänenä ilmastokeskustelussa, ja sitä kautta päästyin juttelemaan muiden kansainvälisten nuorten kanssa ja lähdettiin pohtimaan sitä, että miksi kun Suomessa meillä on ollut nuorisoedustusta näissä ilmastokysymyksissä jo yli 10 vuotta, niin miksi nuoria ei ole päästetty ääneen luonnon monimuotoisuuskysymyksissä. Ja lähdettiin sitten yhdessä Allianssin ja ympäristöministeriön kanssa viemään asiaa eteenpäin, ja mä oon nyt 1,5 vuotta toiminut Suomen delegaatiossa tuonne YK:n biodiversiteettisopimuksen neuvotteluihin liittyvässä delegaatiossa, siis nuorisoedustajana. Eli 1,5 vuotta on ollut tässä kunnia ja ilo saada seurata prosessia ja oppia, mistä tässä on kyse. Ja nyt yritän teille mahdollisimman yleistajuisesti ja helposti selventää, että missä mennään. Tänään mä ajattelin ensin vähän taustottaa, että mistä nyt tässä YK:n biodiversiteettisopimuksessa ylipäätään on kyse. Sitten katsotaan ihan lyhyesti vähän historiaa. Ville vilauttikin tuossa jo, että meillä on aiemmin ollut tällaiset kansainväliset luontotavoitteet, niin kutsutut Aichi-tavoitteet, niin katsotaan lyhyesti niitä. Sitten lähdetään pureutumaan ihan siihen, että mikä nyt on tänä vuonna se iso pihvi ja mistä tänä vuonna keskustellaan ja miksi tämän vuoden kokous on niin äärimmäisen tärkeä ihan jotenkin historiallisesti myös. Ja sitten ihan lopuksi vielä vähän ajattelin reflektoida, että mitä seuraavaksi ja mikä voisi jokaisen teidän rooli olla tässä hommassa. Mutta jos aloitetaan ihan alusta, eli palataan ajassa 30 vuotta taaksepäin. Aika lailla 30 vuotta sitten meillä oli Rio de Janeirossa iso YK:n ympäristökokous, Earth Summit. Ja tässä kokouksessa kansainvälinen yhteisö päätti perustaa 3 laajaa kansainvälistä ympäristösopimusta. Monille tutuin on YK:n ilmastosopimus, eli United Nations Framework Convention on Climate Change, josta meillä onkin kansainvälinen kokous tuossa parin viikon päästä Egyptissä. Sitten tehtiin myös sopimus aavikoitumista vastaan. Ja sitten kolmantena meille tänään tärkeimpänä aiheena oli YK:n luonnon monimuotoisuutta koskeva yleissopimus, eli Convention on Biological Diversity. Näitä YK:n ympäristösopimuksia on tosiaan monia. Meillä on ihan hyvin spesifejäkin sopimuksia, esimerkiksi Ramsar-sopimus, jossa tarkastellaan kosteikkojen tilaa, tai CITES-sopimus, jossa tarkastellaan uhanalaisten lajien kauppaa. Mutta tämä YK:n biodiversiteettisopimus, niin sen on nimenomaan tavoitteena ollut olla tällainen laajasti luonnon monimuotoisuutta koskeva kansainvälinen sopimus. Tämän sopimuksen on ratifioinut 169 YK:n valtiota, eli oikeastaan kaikki muut maat paitsi Vatikaani ja USA. USAssa on aiheuttanut haasteita rahoitukseen ja bioteknologiaan liittyvät kysymykset, minkä takia he ei ole tätä sopimusta ratifioinut, mutta he ovat kuitenkin näissä keskusteluissa mukana. Ja
sopimus on tosiaan laillisesti sitova ja jäsenmaat, jotka on ratifioinut, niin on kirjoittanut tämän omaan lakiinsa, mutta on ihan kiinnostavaa myös, että sopimuksessa on kuitenkin ihan suoraan määritetty, että valtioilla on oikeus hyödyntää omia luonnonvarojaan haluamallaan tavalla. No, meillä on hieno sopimus olemassa. Mitä sitten tällä sopimuksella tavoitellaan? Niin sopimuksen alla on 3 isoa päätavoitetta. Halutaan kansainvälisellä yhteistyöllä suojella monimuotoista luontoa. Sitten toisaalta halutaan turvata luonnon monimuotoisuuden kestävä käyttö. Ja 3. tavoite on se, että kun geneettisiä resursseja hyödynnetään, niin siitä saatavat hyödyt jaettaisiin oikeudenmukaisesti ja tasapuolisesti. Sopimus kattaa kaikki luonnon monimuotoisuuden tasot, eli geneettisen monimuotoisuuden, lajien monimuotoisuuden ja ekosysteemien monimuotoisuuden. No mitä sitten käytännössä tämä koko homma toimii? Meillä on kansainvälinen sopimus ja siellä sopimuksen alla käytävissä neuvotteluissa jäsenmaat päättää yhdessä konsensusperiaatteella kansainvälisistä tavoitteista ja velvoitteista. Eli käytännössä kaikki sopimuksen ratifioineet maat neuvottelee yhdessä, että mihin he haluavat yhdessä sitoutua, mutta maiden lisäksi myös esimerkiksi alkuperäiskansat, nuoret, tiedeyhteisö ja yritykset osallistuu näihin neuvotteluihin lobbaamalla omia kantojaan. Eli vaikka tavallaan näillä muilla osallistuvilla osapuolilla niin ei ole sinänsä mahdollisuutta niin kuin äänestää, tai jos he on eri mieltä, niin heidän ääni ei sinänsä ole mukana siinä konsensuksessa, mutta heitä kuitenkin kuullaan todella paljon ja otetaan heidän kantojaan myös onneksi välillä huomioon, niin on tärkeää, että siellä on muutkin kuin maat istumassa ja sopimassa. Milloin näistä asioista sovitaan, niin osapuolikokous eli COP järjestetään tosiaan sopimuksen puitteissa joka toinen vuosi, ja tänä vuonna on iso vuosi, kun meillä on taas tämä YK-luontokokous. No sitten kun kansainväliset tavoitteet ja velvoitteet on sovittu, niin sitten vastuu siirtyy jäsenmaille, eli jäsenmaiden on tarkoitus sitten kääntää kansainväliset tavoitteet kansalliseen kontekstiin ja toimeenpanna sopimusta. Tyypillisesti tämä tehdään kansallisten biodiversiteettistrategioiden ja toimintasuunnitelmien kautta. Esimerkiksi Suomessa tällä hetkellä päivitään ja valmistellaan meidän uutta kansallista biodiversiteettistrategiaa ja se onkin tulossa lausunnoille ihan tässä muutaman viikon sisällä. Tosiaan sitten maat laatii nämä omat strategiansa, joissa määritetään sitten minkälaisia lakeja tai luonnonsuojelualoitteita jäsenmaat aikoo tehdä. Ja sitten maiden pitää raportoida näistä kansallisista toimista tänne YK:n biodiversiteettisopimuksen alle. Suomelle ihan kiinnostavaa on, että Suomi tosiaan neuvottelee näissä kokouksissa osana EUta, mikä osaltaan jonkun verran hankaloittaa Suomen kantoihin vaikuttamista, koska tulee se ylimääräinen kerros, että pitää EU-tasollakin yhdessä sopia, että mitä halutaan, mutta toisaalta sitten EUna voidaan ehkä olla vahvempia kuin, että jos jokainen maa yksin huutelisi mielipiteitään. Ja ihan sitten halusin vielä vinkata teille, että jos tämä itse sopimusprosessi ja sen taustat kiinnostaa, niin kannattaa käydä tutustumassa tämmöiseen CBD in a Nutshell-julkaisuun, joka on itse asiassa nuorten laatima, eli Global Youth Biodiversity Networkin laatima, todella kattava, mutta aika yksinkertainen ja helposti ymmärrettävä kokoava raportti siitä, että mikä tämä YK:n biodiversiteettisopimus oikein on. Tätä on ihan neuvottelijatkin käyttänyt ja jakaneet uusille neuvottelijoille, joten tämä on oikeasti todella informatiivinen ja
hyvä, mutta ehkä siinä mielessä siihen kannattaa nyt vielä tutustua, kun sitten kun meillä tulee uudet tavoitteet tässä joulukuussa, niin silloin tämä ehkä vähän jossain määrin vanhentuu. Sellainen vinkki tosiaan löytyy ihan googlaamalla CBD in a nutshell. Mutta sitten mä ajattelin, että seuraavaksi voitaisiin vähän katsella historiaa, eli mistä ollaan tultu tähän pisteeseen, missä nyt ollaan. Tosiaan YK:n biodiversiteettisopimuksen puitteissa laadittiin ensimmäinen strateginen ohjelma vuodesta 2002 vuoteen 2010. Ja tämän strategisen ohjelman tavoitteena oli yhdessä toteuttaa toimia, joilla hidastetaan luontokatoa. No sitten kun tämä ensimmäinen strateginen ohjelma päättyi, niin sitten vuodesta 2010 vuoteen 2020 meillä oli kansainväliset Aichi-tavoitteet. Näissä tavoitteissa määritettiin kansainvälisen yhteisön visio vuodelle 2050, eli tavoitellaan living in harmony with nature, että ihmiskunta eläisi harmoniassa luonnon kanssa vuoteen 2050 mennessä. Sen lisäksi Aichi-tavoitteisiin kuului missio, eli luontokadon pysäyttäminen vuoteen 2020 mennessä ja sitten 20 tavoitetta. Niin kuin näette tuosta kuvasta, niin mitään näistä tavoitteista ei oikeastaan täysin saavutettu. Joistain tavoitteista saavutettiin osia, mutta kaiken kaikkiaan me ollaan edelleen huonolla polulla, eli asiat menee heikkenevään suuntaan. Joitain syitä epäonnistumiselle on ollut se, että resursseja ei yksinkertaisesti ole saatu tarpeeksi laitettua luonnon monimuotoisuuden turvaamiseen. Toisaalta myös oli hankalaa, että indikaattorit, joilla näiden tavoitteiden saavuttamista oli tarkoitus mitata, niin ne hyväksyttiin vasta vuosia näiden itse tavoitteiden hyväksymisen jälkeen, mikä jossain määrin sitten on hidastanut toimeenpanoa ja seuraamista. Monet maat ei myöskään edelleenkään ole tehnyt kansallisia biodiversiteettistrategioita, eikä ole päivittänyt niitä edes tämän Aichi-prosessin myötä. Tärkeää myös, niin kuin Ville tuossa alussa puhui, on se, että meillä on edelleen fokus tosi vahvasti siellä ilmastopuolella, eli kunnianhimotaso ja poliittinen tahtotila ei ole luonnon monimuotoisuuskysymyksissä edelleen kohdanneet, ja nämä kysymykset on pitkälti jäänyt ympäristöministeriön ja luonnonsuojelutoimijoiden vastuulle. Lisäksi voidaan ajatella, että näissä edellisissä tavoitteissa laitettiin liian vähän huomiota juurisyylle, kuten taloudelle, joka ei huomioi luonnon arvoa. Eli ei saatu minkäänlaisia oikeastaan muutoksia aikaan kulutuskäyttäytymiseen ja tuotantoon, vaan fokusoitiin esimerkiksi suojelualueiden perustamiseen. Mutta tässä oli nyt sitten vähän taustaa itse sopimuksesta ja että mitä on aikaisemmin tehty, mutta seuraavaksi voitaisiin siirtyä sitten tähän vuoteen ja tähän käynnissä olevaan prosessiin. Eli mitä on tapahtunut tähän mennessä? Niin kuin Ville kertokin, niin meidän edelliset kansainväliset luontotavoitteet tosiaan ulottu tuonne vuoteen 2010 asti, siis 2020 asti, ja sen jälkeen vuonna 2020 oli tarkoitus olla COP15, jolloin oli tarkoitus päättää näistä uusista kansainvälisistä luontotavoitteista, mutta koronan takia prosessi on nyt vaan siirtynyt eteenpäin. Tässä vuosien mittaan on ehditty pitää kaikenlaisia kansallisia ja alueellisia konsultaatioita, on ehditty etänä käydä keskusteluja asioista, mutta etäkeskusteluissa maat oli hyvin ehdottomia siitä, että niissä ei voida neuvotella ja sopia asioista, vaan kaikkien neuvottelun ja sopimuksen pitää tapahtua kasvotusten. Sitten viime vuoden loppupuolella, noin vuosi sitten, meillä oli Kiinassa hybridinä järjestettiin COP15 tällainen osa 1, jossa saatiin aikaan Kunmingin deklaraatio. Se oli vähän enemmän tällainen poliittista tahtotilaa
määrittävä dokumentti, jossa kuitenkin ihan kiinnostavasti vaikka kirjoitettiin auki se, että luontokato on ihmisille eksistentiaalinen uhka. Sitten meillä on tänä vuonna ehtinyt olla useampikin live-tapaaminen neuvottelijoiden välillä, joissa on osoittautunut, että näin koronan jälkeen asiat on oikeasti aika haastavia ja asiat on mennyt hitaasti eteenpäin. Maat on ehkä vielä vähäsen tuijotellut sinne omaan napaan ja kompromisseja ei ole saatu aikaiseksi, mutta asiat menee kuitenkin eteenpäin ja joulukuussa sitten päästään yhdessä kokoontumaan Montrealiin ja toivottavasti siellä saadaan viimein sitten kaikista uudet luontotavoitteet sovittua. Eli tällainen prosessi, tässä on raskas prosessi on takana ja neuvottelijat on kaikki varmasti väsyneitä ja toivon myös, että päästään kompromissiin ja löydetään yhteinen sävel Montrealissa. Mutta mistä me sitten oikein siellä keskustellaan? COP15 agendalla on tosiaan monenlaista, eli siellä sovitaan ihan esimerkiksi siitä, että milloin seuraava YK-luontokokous pidetään, keskustellaan budjetista, keskustellaan maaperän terveydestä, yleisesti ihmisten terveyden ja luonnon monimuotoisuuden kytköksistä ja näin edespäin. Mutta ehkä se isoin ja kansainvälisesti kiinnostavin asia, mistä keskustellaan, on tosiaan nämä uudet kansainväliset luontotavoitteet. Ja siitä puhutaan englanniksi nimellä Post-2020 Global Biodiversity Framework. Tähän kehykseen meillä kuuluu siis visio ihmiskunnasta, joka elää harmoniassa luonnon kanssa vuoteen 2050 mennessä. Eli se on se visio, jota kohti me pyritään. Sitten halutaan sopia yhteisestä missiosta vuoteen 2030. Tällä hetkellä keskustelussa on, että vuoteen 2030 mennessä maat haluaisi sitoutua pysäyttämään luontokadon ja kääntämään luonnon monimuotoisuuden taas kasvuun. Sitten meillä on 4 päämäärää, jotka vähän kuvaa sitä tahtotilaa, että minkälaisiin konkreettisiin asioihin meidän pitäisi päästä, jotta oltaisiin oikealla polulla kohti vuoden 2050 missiota ja vuoden 2050 visiota ja sitten 2030 missiota. Ja sitten ehkä kaikista konkreettisin, mistä mä ajattelin teidän kanssakin vähän jutella, on meidän 22 tavoitetta, jotka on enemmän kertoo sitä, että no mitä nyt sitten kansainvälisesti oikeasti pitäisi tehdä, mitä pitäisi tapahtua, millaisiin toimiin sitoutua kansainvälisesti, jotta nämä yhteiset tavoitteet saadaan saavutettua. Tavoitteet on jaettu 3 eri osaan, eli ensimmäiset 8 tavoitetta koskee luontokadon suoriin ajureihin puuttumista. Sitten seuraavat 5 tavoitetta koskee ihmisten tarpeiden tyydyttämistä ja loput tavoitteet sitten toimeenpano- ja valtavirtaistamista. Mutta mä ajattelin, että voisi olla ihan kiinnostavaa vähän katsoa, että minkälaisista asioista näissä tavoitteissa nyt sitten todella konkreettisesti keskustellaan, joten katsotaan sitä seuraavaksi. Tosiaan, niin kuin sanoin, niin ensimmäiset 8 tavoitetta koskee luontokadon suoriin ajureihin puuttumista. Täällä olikin, mitä Ville puhui tuossa alussa, aika paljon ennallistamisesta, niin meillä on siihen liittyvä tavoite, ja sitten on tuo suojelutavoite, mikä on ehkä kaikista vahviten noussut keskusteluun. Näissä ihan kiinnostavaa on esimerkiksi keskustelussa tosi vahvasti esillä oleva alkuperäiskansojen rooli. Kansainvälinen luontopaneelikin on huomauttanut siitä, että alueilla, jossa alkuperäiskansat pääsee harjoittamaan omaa kulttuuriaan ja huolehtimaan siitä omasta alueestaan, niin siellä luonnon monimuotoisuus voi paljon paremmin, joten on näissä neuvotteluissa paljon keskusteltu ja korostettu sitä, että miten näissä tavoitteissa voidaan turvata alkuperäiskansojen rooli luonnon monimuotoisuuden vaalijoina. Sitten ihan kiinnostavaa on myös vaikka tuosta suojeluprosenttitavoitteesta. Tosiaan keskustelussa on ollut, että 30% maa-alueesta ja meristä pitäisi suojella ja ihan
kiinnostavaa on sitten tämä keskustelu, että jotkut maat on halunnut, että tämä on globaali tavoite, jolloin jokainen maa sitten itse päättää, että millaisiin prosenttilukuihin sitoutuu, ja sitten toiset maat on taas ollut sitä mieltä, että jokaisen maan pitäisi suoraan ottaa tämä 30% tavoite itselleen. Ihan kiinnostava tässä suojelutavoittekeskustelussa on myös se, että mä olin juuri viikonloppuna kansainvälisen luontopaneelin työpajassa, jossa meitä oli nuoria ihan ympäri maailmaa kaikista maanosista. Ja siellä me keskusteltiin tästä suojelukysymyksestä ja jotenkin siitä ajatuksesta, että ehkä varsinkin täällä meillä länsimaissa me helposti lähdetään semmoisesta ajattelusta, että toisaalta, että luontoa pitää saada hyödyntää ja sitten taas kun suojellaan, niin sitten luonto suojellaan luonnolle. Eli luodaan tämmöisiä tiukasti suojeltuja ja rajattuja alueita, joissa ihmisen toiminta on rajattua. Kun sitten taas jossain muualla päin maailmaa, niin ajatellaan enemmän sitä kulttuurin ja luonnon yhteyttä, eli että ihminen on olennainen osa sitä luontoa, ja semmoiseen ajattelumaailmaan ehkä tällainen tiukka suojelu sopii huonommin. Joten tätä suojelukeskustelua on tosi kiinnostava seurata ja ehkä myös nähdä, että miten kansainvälisessä keskustelussa myös tämmöiset erilaiset arvopohjat näkyy näissä keskusteluissa. Sitten meillä on tosiaan muutamia tavoitteita ihmisten tarpeiden tyydyttämiseen liittyen. Siitä mä voisin vaikka nostaa tuon tavoitteen 10, jossa puhutaan kestävästä maa-, metsä- ja kalataloudesta. Siinä on ollut ihan kiinnostavaa keskustelua, että pitäisikö fokuksen olla näiden tuotantoalueiden tuottavuuden lisäämisessä vai pitäisikö fokus olla nimenomaan näiden tuotantoalueiden kestävyydessä ja niiden resilienssin lisäämisessä. Toki me täällä Suomessa toivotaan, että se fokus on siellä ekosysteemien tilan parantamisessa eli sen resilienssin lisäämisessä. Ihan kiinnostavaa on ollut myös seurata keskustelua siitä, että pitäisikö tämmöisessä kansainvälisessä kehyksessä mainita jotain tiettyjä konkreettisia keinoja kestävämmän vaikka maatalouden saavuttamiseksi. Eli esimerkiksi ollaan puhuttu agroekologiasta, että pitäisikö se suoraan mainita täällä kansainvälisessä kehyksessä, mutta tämmöiset maininnat on aina aika haastavia, koska mailla on eri näkemyksiä, että mitkä on sitten ne oikeat keinot näiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Mä itse pidän myös hyvin kiinnostavana tässä maa-, metsä- ja kalataloustavoitteessa sitä, että vaikka me Suomessa hyvin laajasti hyväksytään, niin kuin Ville tuossa alussa myös nosti esiin, niin ruoka ja ruokavalio on aika merkittävä kysymys luonnon monimuotoisuuden kannalta, mutta tämä ruokakeskustelu ei ole juurikaan näkynyt täällä kansainvälisten luontotavoitteiden kohdalla, ja toki se osaltaan johtuu siitä, että siinä missä vaikka meidän ruokavalio on hyvin vahvasti lihapainotteinen, niin kaikkialla maailmassa ei ole samalla tavoin. Ja monissa osissa maailmaa myös se tärkeämpi fokus on se, että ihmiset sais tarpeeksi ruokaa, jolloin ehkä kansainvälisestä näkökulmasta tämmöisen ruokavaliomuutoskeskustelun käyminen on jossain määrin hankalaa. No sitten meillä on vielä tavoitteita toimeenpanoon liittyen. Täällä ajatuksena on se, että miten me saataisiin nämä luontokysymykset valtavirtaistettua koko yhteiskuntaan, eli että ei jää vaan sinne päätöksentekijöiden ja ympäristöministeriöiden vastuulle, vaan luontokysymykset otettaisiin koko hallinnossa huomioon ja sitten laajasti yhteiskunnan eri sektoreilla, eli esimerkiksi että yritykset ja rahoituslaitokset, miten heidät saadaan mukaan tähän luontotyöhön, miten kuluttajat saadaan mukaan, miten rahoituksesta katsotaan, että rahoitus olisi luonnon monimuotoisuuden kannalta toivottavaa. Ja sitten toki täällä on myös tavoitteita päätöksentekoon osallistumiseen liittyen ja sukupuolten tasa-arvoon. Mutta voidaan näistä jutella tarkemmin, jos joku tietty asia kiinnostaa.
Tässä vielä lopuksi mä ajattelin reflektoida hieman niitä keskeisiä haasteita, sitten vähän visioida, että mikä olisi se toivottava tulos ja lopuksi tosiaan vielä, että miten jokainen voi osallistua. Muutamia keskeisiä haasteita on se, että poliittinen johtajuus luontokysymyksessä ei todellakaan vielä ole samalla tasolla kuin ilmastokeskustelussa. Eli esimerkiksi ihan kun tuolla keväällä, kun Genevessä juttelin afrikkalaisen delegaatin kanssa, niin hän ihan suoraan sanoi, että he ei vielä Afrikassa ole samalla tavalla valmiita joustamaan asioista luontokysymysten takia, kun he ovat vaikka ilmastopuolella. Ja varmaan ihan samaa melkein voi sanoa Suomessa, kun meilläkin hankaluuksia vaikka luontorahoituksen kanssa. Toisaalta näissä neuvotteluissa on myös vahvasti ehkä erityisesti koronankin jälkeen näkynyt sellainen luottamuksen puute ja vastakkainasettelu, eli kehittyneiltä mailta tulee vahvasti viestiä, että rahat pöytään tai ei saada toimia tehtyä, ja sitten taas kehittyneet maat pistää vähän vastaan. Täällä on tullut erilaisia ehdotuksia esimerkiksi, että voisiko kansainvälisesti jokainen maa laittaa 1% bruttokansantuotteestaan luonnonsuojeluun. No ehkä sitten jotain ajatuksia siitä, että jos nyt täydellinen asia tapahtuisi ja saataisiin paras mahdollinen tulos näistä neuvotteluista, niin miltä se voisi näyttää? Mä itse ajattelisin, että tällaisessa täydellisessä tilanteessa niin tämä kokous olisi aidosti mahdollisuus nostaa luontokysymykset pöydälle yhtä vahvasti kuin mitä ilmastokysymykset on nyt ja toivottavasti jopa vielä vahvemmin, että luontokysymykset lähtisivät herättää kiinnostusta laajasti koko yhteiskunnassa, saataisiin entistä enemmän toimijoita mukaan luontotyöhön. Toki tämä nyt sit erityisesti myös tarkoittaa sitä, että toivottavasti maailman johtajat osallistuu tänne kokoukseen ja sitä kautta löytyy sitä poliittista johtajuutta myös resurssoida luontotoimia. Sitten on paljon puhuttu siitä, että saataisiko kansainvälisesti aikaan jonkunlainen yhteinen tahtotila siitä, että vähän samalla tavalla kuin meillä on ilmastopuolella 1,5 asteen tavoite, johon laajasti ihmisten on helppo tulla mukaan ja yritysten ja valtioiden sitoutua ja siitä puhua, niin löydetäänkö me jonkunlainen tällainen samanlainen tavoite, joka laajasti koskettaisi yhteiskuntaa niin luontopuolelta. Sitten toki kiinnitin tuossa alussakin huomiota, että Villekin hirveästi puhui just näistä suojelu- ja ennallistamistavoitteista, jotka on äärimmäisen tärkeitä, niitä tarvitaan, mutta jotta me oikeasti pystytään kääntymään luontokadon suuntaan, niin se kyllä tarvii sitä, että me entistä enemmän puhutaan myös kulutuksen ja tuotannon, talouden, rahoituksen muutoksista. Ja sitä toivon, että siihen erityisesti päästään keskittymään ja pureutumaan ja siihen löydetään myös yhteistä tahtotilaa. Mutta aika alkaa olla lopussa. Ihan lopuksi vielä teille next steppejä. Pysykää kuulolla näistä kokouksista, pysykää perillä, että mitä tapahtuu. Yle tulee ainakin lähettämään toimittajansa paikalle, tulee raportoimaan, ympäristöministeriö tulee raportoimaan, Sitralla me varmasti laitetaan asioita some- ja uutiskirjeisiin, ja jos täällä on nuoria linjoilla, niin Global Youth Biodiversity Network viestii myös varmasti näistä kokouksista. Osallistukaa itse viestintää jakamalla tai kirjoittamalla omia ajatuksia luontokokouksesta, ja sitten vihdoin, kun meillä on ne kansainväliset tavoitteet, niin löydetään jokainen meidän oma tapa osallistua niiden toimeenpanoon. Mutta ei mulla muuta. Jos haluatte seurata mun matkaa kopissa, niin Instagramista löytyy Emma_Sairanen, niin sinne ainakin tuun päivittää, ja Sitra-sähköpostissa saa kiinni, jos jotain jäi epäselväksi ja haluatte vielä keskustella tai kysyä. Kiitos. Hyvä. Kiitos Emma ja tosiaan odotamme mielenkiinnolla, miten sitten luontokokous käytännössä etenee. Ja mähän olen itsekin osallistumassa toisella viikolla sitten paikan päällä Kanadassa ja varmasti meillä on itsellämme, Sitralla on kanavia ja Emmalla on kanavia ja itselläni on kanavia, mitä kautta voitte seurata sitten myös sitä, miten siellä paikan päällä tapahtuu ja miltä se neuvottelutilanne ja lopputulos meidän mielestämme näyttää. Nyt meillä on tässä 10 minuuttia aikaa ottaa kysymyksiä. Eli voitte laittaa chattiin kysymyksiä. Mä voin täältä suoraan Emmalta kysyä ja myös itse vastata, koska osa oli mulle jo aikaisemmin kohdennettuja, niin voimme tästä keskustella.
Mutta jos mä aloitan tästä yhdestä kysymyksestä, joka tässä jo tuli, kysymys kuuluu näin, että nykyinen yhteiskuntajärjestelmä perustuu pelkkään talouskasvun jatkuvaan tavoitteluun. Miten kyseisessä mallissa on mahdollista muuttaa rakenteita niin, että ne tukevat luonnonsuojelua? Eli tämä on vähän sitä, mitä sä Emma äsken sanoin, että pitää puuttua kulutukseen ja tuotantoon. Jos sä menet vähän syvemmälle siihen, että mikä olisi niin kuin paras tapa ratkoa myös näitä kysymyksiä täällä luontokokouksessa. Yksi asia, mitä me Sitralla ollaan vahvasti nostettu esiin, on kiertotalous. Me ollaan esimerkiksi tuotettu vastikään uusi selvitys, missä on ihan numeraalisesti katsottu, että mikä on kiertotalouden mahdollisuus luontokadon pysäyttämisessä. Ja kiertotaloushan on ajatus, että meillä olisi talousmalli, jossa sen sijaan, että asiat tuotetaan ja sitten tuotetaan hirveästi roskaa ja heitetään pois, niin asiat ja materiaalit ja tavarat pysyisivät käytössä paljon pidempään. Ihan vaikka kierrätyksen kautta, mutta se on niin kuin viimeinen ratkaisu, että erityisesti korjauksen, jakamisen, uusiokäytön vaikka kautta. Niin kiertotaloudella on tosi merkittävä potentiaali luontokadon ratkaisemisessa, erityisesti ruokapuolella, vaikka ruokahävikin puolittaminen ja sitten vaihtoehtoisiin proteiineihin enenevässä määrin siirtyminen eläinproteiinien sijaan, niin niillä on tosi iso rooli tässä muutoksessa. Eli jos sitten mennään itse siihen, että tarvitaanko jatkuvaa kasvua vai ei, niin mä itse ehkä muotoilen kysymyksen näin, että jos on mahdollista muuttaa meidän kulutustottemukset sellaisiksi, että aineellinen kulutus on irtikytketty niin kuin talouskasvusta ja luonnonvarojen käytöstä, eli meillä on aidosti kiertotalous, jossa ne resurssit on sitten kierrätettävää materiaalia, pitempikestoisia, ja myös sitten sellaisia materiaaleja, jotka on uusiutuvia eikä aiheuta ympäristö- tai luontohaittaa, niin teoriassa meidän on mahdollista luoda malli, jossa ainakin sitten aineellisen niin kuin kulutuksen mahdollisuus on jatkossakin niin kuin olemassa, ei eksponentiaalinen, ja sitten se talouskasvu perustuisi aineettomaan kasvuun ja palveluihin, mutta totta kai tässä niin kuin, olennaista on tunnistaa se, että ei ainakaan sellaista talouskasvua, joka ylikalattaa luonnonvaroja, ei sellaista talouskasvua, joka lisää niin kuin luontokatoa ja ilmastokriisiä, koska se seinä tulee vastaan yllättävän nopeasti. Eli on tavallaan niin kuin talouskasvun roolista mitä tahansa mieltä, niin tämä niin kuin muutoksen nopeus irti siitä, että se mitä me kulutetaan ja tuotetaan, aiheuttaa erilaisia luontohaittoja ja ilmastopäästöjä ja maankäytön negatiivisia vaikutuksia, niin se pitää saada käännettyä systemaattisesti kaikkialla. Eikö näin voi sanoa? Joo. Haluatko mä jatkaa tästä? Hyvä ajatus. Joo, mekin ollaan Sitralla katsottu myös noita erilaisia talousmalleja ja siitä onkin raporttia, että se on ihan kiinnostava myös pohtia, että minkälaisia tämmöisiä vaihtoehtoisia talousmalleja on ja miten ne vois meille toimia. Mutta ehkä siihen ei vielä semmoista yhtä valmista ratkaisua ole, että mikä olisi se vaihtoehtoinen järjestelmä, mutta kiertotalous on ainakin hyvä ensimmäinen askel oikeaan suuntaan. Kyllä, ja EU-tasolla se on tärkeää muun muassa, kun EU tätä sääntelyä tekee, että me pystytään EU-tasolla sovittamaan nämä yhteen, että meillä on ilmastotoimet, sitten meillä linkitetään siihen nämä luontotoimet, ja sitten me linkitään siihen resurssitehokkuus, kiertotalous ja säästö, eli kulutustottumusten muutos, ja sitten myös tavallaan esimerkiksi vaikka liikenteessä, niin kuin liikennejakauman muutos, ja nämä on niin kuin tietysti ilmastotoimia, mutta myös se, että jos liikennejakauman muutoksella tarvitaan vähemmän raaka-aineita tuotantoon, niin sitten se on myös luontotoimi yhtä lailla, koska se kulutus siellä pienenee. Onko lisää kysymyksiä yleisöllä? Mä katsoin, että täällä oli ainakin yksi kysymys. Eli voiko elinkaariajattelu olla osa ratkaisua? Tulisiko erityisesti julkisten toimijoiden valtio, kunnat, kuntayhtymät ottaa huomioon elinkaariajattelu aineellisissa hankinnoissa? Ota sä Emma ensin. Joo, no tämä elinkaariajatteluhan nimenomaan on tätä kiertotaloutta. Ja ihan tuolla kansainvälisellä puolella, niin mistä ollaan keskusteltu, niin siellähän on hyvin vahvasti haluttu tuoda yritykset. No tässä puhuttiinkin niin kuin julkisista toimijoista, mutta
on haluttu tuoda vahvasti yritykset mukaan ja on puhuttu vaikka siitä, että yritysten pitäisi mahdollisesti ehkä sitoutua puolittamaan omat negatiiviset ympäristövaikutuksensa ja ainakin raportoida niistä omista ympäristövaikutuksista, niin siinä näen kyllä, että tämmöisellä elinkaariajattelulla on ihan valtava merkitys. Esimerkiksi ilmastopäästöistä niin suunnitteluvaiheessa tavallaan määritään 80% tuotteen ilmastopäästöistä, niin silloin nimenomaan tällä ajattelulla me voidaan päästä hyvin paljon eteenpäin siinä, että pienennetään niitä tuotteiden ympäristövaikutuksia. Eli ehdottomasti tämä on osa ratkaisua. Kyllä. Ja elinkaariajattelu on tavallaan kiertotalouden yksi osa-alue, voi sanoa näin, että mietitään, mikä se tuotteen kokonaiskulutus on myös rakentamisen ja loppusijoituksen suhteen. Mutta täällä tuli myös toinen kysymys, eli sellainen kuin, että miten arvioitte luontokannan vaikutuksia julkiseen ja yksityiseen sektoriin, esimerkiksi biodiversiteettistrategioiden tavoitteiden laatimisen osalta verrattuna kuntien ja yritysten ilmastotavoitteisiin. Onko sulla, Emma, tähän sanottu? Ja tämähän on ihan tulee niin kuin kiinnostavaa ole, että miten isosti tämä nyt nousee ja miten isosti nyt vaikka sitten julkinen ja yksityinen sektori oikein saadaan mukaan tähän luontotyöhön. Että se ehkä jää jossain määrin myös nähtäväksi, että miten isosti tässä nyt onnistutaan saamaan momentumia näiden kysymysten taakse ja miten isosti toimijat lähtee näihin asioihin mukaan. Mutta esimerkiksi jos jonkunlaista velvoittavuutta saadaan siihen, että yritysten olisi ehkä pakkokin raportoida ja arvioida niitä omia luontovaikutuksiaan, niin silloinhan ne vaikutukset olisi jossain määrin aika selkeät yksityiselle sektorille. Mutta se keskustelu on vielä kesken, että saadaanko näin sitovia päätöksiä kansainvälisesti tai kansallisesti edes aikaiseksi. Ja aikaisemmin tuli myös yksi kysymys siitä, että pitäisikö EUlla olla rahasto näiden luontotoimien rahoittamiseen, jos me mennään vaikka näihin ennallistamistoimiin tai suojelualueisiin, niin se mitä sä itse aivan oikein tuossa sanoit, että nämä on jäänyt nämä luonnonsuojelutoimet ympäristöministeriöiden ja ministerien tehtäväksi aika paljon, että ne on mennyt sinne yleispolitiikkaan ja ne on myös usein aivan aliresurssoituja, eli Suomessakaan ei ole ollut rahaa niihin toimiin, joilla olisi saavutettu edes suojelu- tai ennallistamistavoitteet. Nyt tämän hallituskauden aikana meillä on ollut tietysti tämä Helmi-suojeluohjelma, jossa on ollut juuri niin kuin painotopiste siellä ennallistamisessa, eli se on jotain uutta ja ne on lisärahaa verrattuna aikaisempaan. Ja meillä on ollut Metso-ohjelman suojelua, mutta meilläkin on esimerkiksi vanhoja metsiä, joita ei ole vielä saatu suojeltua. Ja yksi osa ongelmaa tietenkin rahan lisäksi on se, että tehdäänkö systemaattisia päätöksiä. Soidensuojelussahan meillä oli laaja soidensuojeluohjelma asiantuntijatiedon perusteella valmisteltu mun ministeriaikana 2014, ja se oli käytännössä valmis päätettäväksi, mutta mun seuraaja sitten päätti sen ajaa alas, koska se olisi edellyttänyt lakisääteistä päätöstä siitä, mitkä suot pyritään saamaan suojeluohjelmaan ensisijaisesti vapaaehtoisesti, mutta siinä oli tavallaan tämä perälauta, että suota on vaikea suojella niin, että ostetaan vain yksi maanomistajan osuus, jos maanomistaja on 10 suolla, vaan pitäisi ostaa kaikki, niin varmasti yksi kysymys on juuri se, että pitää nostaa poliittiselle tasolle ihan nämä niin kuin peruskysymykset, eli ennallistamisen ja suojelun rahoitus, ja ne pitää olla koko hallitusten asia, eikä vain ympäristöministeriön asia. Jos muut ministeriöt toimii niitä tavoitteita vastaan, niin kuin meillä käytännössä maa- ja metsätalousministeriö edelleen jotenkin vanha-aikaisesti usein käytännössä näkee nämä intressit vastakkaisina, niin miten sä näkisit, että tämän niin kuin vastakkainasettelun voi purkaa, että me saadaan ne riittävät resurssit, ja eikö toisaalta niin kuin kestävän talouden, mitä niin kuin biodiversiteettikokouksessakin asetetaan näitä niin kuin talouden ja maankäytön ja maaseutuelinkeinojen viherryttämiseen liittyviä tavoitteita, niin eikö tavallaan niiden eliehto ole se, että luontoarvoja vahvistetaan, koska ei se kulutuskysyntäkään voi loputtomiin pysyä yllä, jos tuotanto aiheuttaa ympäristöhaittoja niin merkittävästi, että se heikentää sitten koko maan luonnon tulevaisuutta. Että miten sä näkisit, että tämä ratkaistaisiin? Onko mahdollisuus saada luontokokouksessa YK-tasolla sitovampia päätöksiä vai onko tämä kansallinen kysymys vai miten tämä tehdään? Tämä on tosi kiinnostava kysymys ja tästä olisi ollut kiinnostava jäädä keskustelemaan pidemmäksi aikaa, mutta multa alkaa nyt aika valitettavasti loppumaan. Ehkä sen ihan
tiiviin viimeisen kommentin, minkä mä sanon tähän, niin toi rahoituskysymys, niin se iso kysymyshän se on, että miten me saadaan haitalliset tuet lopetettua ja sitten niitä kautta ohjattua parempiin tukiin, niin sillä me jo aika paljon ratkaistaisiin, mutta se on Niin, kansainvälisesti eli haastava rahaa aihe. taloudessa jo on, mutta se menee väärin paikkoihin, jopa haitalliseen toimintaan. Se oli hyvä tiivistys, se oli paljon Yes. nopeampi kuin minä. Me kiitetään sinua tässä vaiheessa, koska mä ymmärsin, että sun täytyy lähteä ja siirrymme seuraavaan asiantuntijaan, mutta kiitos paljon Emma. Kiitos, moi moi, hyvää iltaa kaikille. Mä oon Marina von Weissenberg tuolta ympäristöministeriöstä ja ympäristöneuvoksena toimin ja mä oon Suomen pääneuvottelija tästä biodiversiteettisopimuksesta ja mun esitelmä siis on Suomen EUn tavoitteet ja Montrealin luontokokouksen COP15, ehkä vähän odotuksia ja vähän taustaakin tähän liittyen mä ajattelin esittää katsotaan, saanko mä tuon kuvan tuosta itsestäni pois. Joo, hyvä. Noin, niin hei kaikille ja käydään läpi tämä jatkoksi tänne Villen ja Emman puheenvuorojen jälkeen ja yritän tiivistää tätä, mutta tässä on pakko nostaa pari semmoista niin kuin käytännön ja ehkä myös tämän sopimuksen erikoispiirteitä esille, koska olen huomannut, että monet ei ehkä ihan tiedä tästä sopimuksesta riittävästi, niin se on ehkä hyvä toistoja on hyvä tehdä. Joo, eli mun sisältö on siis ensin tästä YK-biodiversiteettisopimuksesta ja sen velvoitteesta, sitten luontokadon syystä ja sitten tämän tulevan osapuolikokouksen sen historiallinen merkitys ja sitten Suomen ja EUn kannat kohti COP15. Ja se, mikä nyt on hyvä asia, on se, että olen tullut yöllä kotiin tuolta Luxemburgista ja ympäristöneuvos siis EUn osalta niin hyväksyi päätelmät ja tämä on edeltänyt noin 1,5 kuukauden aika tiivis työ, koska samalla me laadittiin myös e-kirje sekä hallitukselle että se on toimitettu myös suoraan suureen valiokuntaan tästä sopimuksesta ja Suomen kannoista yleisesti. Mutta jos mä menen tähän YK:n biodiversiteettisopimukseen, joka kuuluu siis perheeseen Rio 1992 ja voin sanoa, että tulin ympäristöministeriöön itse asiassa töihin tähän Rion osalta, eli aika monta vuotta olen yrittänyt tehdä asioita tämänkin eteen, mutta en ollut koko ajan tämän biodiversiteettisopimuksen puolella. Mä olen tehnyt myös metsäasioita tuossa välissä ympäristöministeriössä, kun Suomi liittyi EU-hun, että siinä mielessä aika pitkä ura. En ollut missään muualla töistä, paitsi vähän yliopistolla ja jossain metsäntutkimuslaitoksella, mutta muuten, ja metsähallituksessa, anteeksi, mutta muuten mä olen ollut ympäristöministeriön koko virkaurani aikana, ja se on ollut hyvin mielenkiintoista nähdä tämänkin sopimuksen, miten se on kasvanut. Ensinnäkin niin nämä 2 sopimusta, mä olen laittanut ne rinnakkain, ja syy on se, että yksi näistä sopimuksista, ilmastosopimus, on aika paljon tunnetumpi nykyään kuin biodiversiteettisopimus, mutta se astui voimaan itse asiassa aiemmin jo biodiversiteettisopimus kuin ilmastosopimus, ja meillä on ratifiointimäärä on 196 maata, mukaan lukien EU, ja meillä on siis Vatikaani ja USA, jotka eivät ole ratifioinut tämän sopimuksen, ja enkä mene siihen, en tule kertomaan teille, miksi USA ei ole sen ratifioinut, mutta tiedän syyn, jätän sen ehkä tämmöisenä kompakysymyksenä. Sitten meillä on Cartagenan bioturvallisuuspöytäkirja ja Nagoyan geenivarapöytäkirja, jotka ovat tämän sopimuksen hyvin tärkeitä pöytäkirjoja, ja sitten Aichi-tavoitteet, joka hyväksyttiin Japanissa vuonna 2010, joka on ollut tämmöinen strateginen suunnitelma ja siihen liittyvät 20 tavoitetta. Ja tavoitteet oli silloinkin pysäyttää luonnon monimuotoisuus ja siihen me emme ole päässeet ja siellä on 5 tavoitetta, jota ollaan hilkulla päästy eteenpäin ja 15, jotka ovat, sanotaanko, ei ole edennyt riittävän hyvällä tahdilla ja sitten on ollut hyvin tärkeä asia, jota mä halusin tuoda takaisin tähän sopimukseen ja se on nämä työohjelmat. Eli meillä oli aiemmin ennen Aichi-tavoitetta, niin me työstettiin sopimuksen toimeenpanoa työohjelmien kautta, eli oli metsien biodiversiteettiohjelma, merten ja rannikoiden ohjelma
sisävesistä maatalouteen, kuivat alueet. Ja sitten oli myös poikkisektoraalinen ohjelma alkuperäiskansoista, joka on edelleen olemassa, ja myös hyvin merkittävä työohjelma suojelualueista, mainitakseni näitä. Ja sitten ilmastosopimuksella, niin kuin tiedät, niin Pariisin sopimus astui voimaan vuonna 2015. Ja ero tässä meidän sopimuksissa on se, että biodiversiteettisopimuksella on osapuolikokouksia joka toinen vuosi, kun ilmastosopimuksella on joka vuosi. Eli nyt ollaan menossa siis 15 osapuolikokouksen biodiversiteettisopimuksen osalta. Nyt tästä biodiversiteettisopimuksesta vielä, niin tämä on vähän ehkä toistoa, mutta Yhdysvallat siis ei ole ratifoinut. Sillä on 3 tavoitetta, ja nämä on hyvin tärkeitä tietää, eli luonnon monimuotoisuuden suojelu ja luonnon monimuotoisuuden kestävä käyttö sekä geenivaroista saatavien hyötyjen ja tasapuolinen ja oikeudenmukainen jako. Ja yleensä niin ihmiset kiinnittää huomioon ja olettaa, että tämä on vain suojelusopimus. Näinhän se ei ole. Ja sen takia niin olen monta kertaa yrittänyt myös iskostaa muiden mieleen, että itse asiassa tämä luonnon monimuotoisuuden turvaaminen ei tulla saavuttamaan, ei vaikka olisi kuinka paljon suojelualueita, ellei me tehdä toimia suojelualueiden ja talouskäytön olevilla alueilla, jotka tukevat ja noudattavat tätä sopimusten henkeä, eli turvaavat luonnon monimuotoisuutta nyt ja tulevaisuudessa. Sitten tämä hallinto on siinä mielessä tärkeä. Mä näytän yhden kuvan kohta, mutta meillä on siis COP, tarkoittaa osapuolikokous. SUPSTA, jonka byroon jäsen, edustan siis EUta, siinä on tieteellistekninen elin, joka valmistelee näitä teknisiä kysymyksiä ennen osapuolikokouksia. Niitä on yleensä 2 vuoden välein aina 2 kappaletta SUPSTA-kokousta. Ja nykyään itse asiassa tähän pitäisi myös lisätä, otettiin mallia ilmastosopimuksesta, meillä on myös toimeenpanoelin, eli Subsidiary Body of Implementation. Sihteeristö on Montrealissa, Quebecissä, jossa nyt tämä tuleva osapuolikokous tulee olemaan. Ja tämähän kokous piti olla Kunmingissa, ja nyt se on siirtynyt melkein 2 vuodella, koska tämä COVID teki sen, että me emme ole pystynyt sitten pitämään tätä kokousta tuolla Kiinassa. Ja se on todella valitettavaa, koska tämä olisi ollut hyvin tärkeä olla Aasiassa ja Kiinassa myös nostaa tämän sopimuksen merkitystä siinä maassa. Hallinto on siis Suomessa on ympäristöministeriö. Yleensä nämä biodiversiteettisopimukset on ympäristöministeriössä. Tämäkin on yksi haaste tietyt osin, koska kumminkin meidän hallinto on siiloutunut. Ja jos puhutaan, että tämä pitäisi olla kaiken kattava, niin se on kumminkin ympäristöministeriö, jonka resursseja tähän laitetaan sekä toimeenpanon vahvistamiseksi yleensä, mutta myös se, että hallinto toimet tehdään. Eli kun tehdään, esimerkiksi meillä on biodiversiteettiseurantaryhmä, sen asettaa aina ympäristöministeriö ja myös sihteeritoimet tulee niin kuin meidän kautta. Tässä on vain yksi kuva, joka ei tarvitse siihen hirveästi kiinnittää huomiota, mutta se on hyvin tärkeää tietää, että sihteeristö niin kuin pohjautuu vähän tähän samaan, eli on tieteellistekninen elin ja sitten on tämä toimeenpanotuki ja sitten on tämä hallinnollinen asia, ja Elisabeth Marema siis toimii nykyään pääsihteerinä, ja hän on siis tulee UNEPista, ja UNEP toimii muuten tämän sopimuksen hallinnollisena elimenä, eli tämä on YK-sopimus, joka UNEP hallinnoi. Ja sillä 15%, joka me maksetaan overhead, niin ne maksaa tiettyjä henkilöiden palkkauksia. Sihteeristössä on noin 120 henkilöä töissä. No velvoitteet tässä sopimuksessa. Tämähän on yksi asia, että tämä on puitesopimus. Tämä ei ole ollut hirveän vahva sopimus ikinä. Tässä on vain 2 velvoittavaa artiklaa sopimuksessa. Ja ne liittyy siis siihen, että tulee laatia kansallinen strategia- ja toimintaohjelma, mukaan lukien se, että meillä on raportointivelvollisuus. Ja nämä raportointit tehdään joka 4. vuosi. Ja sitten vielä teollisuusmaita velvoitetaan, että järjestetään uutta rahoitusta artikla 20 mukaan, jotta kehittyvät maat pystyvät täyttämään sopimustavoitteet ja tukemaan kehittyvien maiden omia valmiuksia tutkia, hoitaa ja hallintaa luonnonvaroja ja luonnon monimuotoisuutta.
Ja sitten tämä luontokadon syyt, mä menen ehkä tähän vähän, että mikä tämä luonnon monimuotoisuus on. Eli se on maapallon ekosysteemien, elinympäristöjen, kasvi- ja eläinlajien ja niiden perinnän suojelu ja kestävä käyttö ja käytöstä saatujen hyödyjen tasapuolinen jako. Ja tämä geenivaroista saatavat hyödyt, nämä on kyllä hyvin keskeisiä ja tämä on yksi kynnyskysymys koko tässä tulevassa neuvottelussa ja tulen palaamaan siihen, että miksi se on niin keskeinen tietyille kehitysmaille. Ja tässä on nämä 3 tasoa tästä biodiversiteetistä, eli meillä on biologinen monimuotoisuus tarkoittaa siis kaikkiin, kuten manner, meri tai muuhun vesiperäiseen ekosysteemiin tai ekologiseen kokonaisuuteen kuuluvien elävien eliöiden vaihteluutta. Tähän lasketaan myös lajien sisäinen ja lajien välinen ekosysteeminen monimuotoisuus. Eli tämä lajien monimuotoisuus, joka kuuluu tuohon toiseenkin kohtaan, ja sitten meillä on tämä geneettinen monimuotoisuus. Ja se, mikä on ollut tärkeää, on tietenkin nyt juuri se, että miksi nämä ekosysteemipalvelut tai biodiversiteetistä saadavat hyödyt keskeisiä, niin sehän liittyy siihen, että ravinto, lääkkeet, kaikki vesivarat, puhdas ilma, jota me hengitämme, ja myös kulttuuriset ja esteettiset hyödyt tulevat täältä luonnosta, eli periaatteessa kaikki se, mikä me käytämme, on peräisin luonnosta, ja tämä luonnon arvo tai luontopääoman arvo on aliarvioitunut, ja Dasguptan raportti kiinnittää tähän huomiota, mutta siis kulttuurisesti ja esteettiset hyödyt on myös hyvin keskeisiä, eli metsästys, kalastus, koulutuksen, tutkimuksen, virkistyminen ja retkeily muun muassa, ja myös alkuperäiskansojen osaaminen tältä osin. Eli nämä ekosysteemipalvelut on noussut tämän IPPES-paneelin, joka perustettiin vuonna 2019, niin raportti tuli vuonna 2019, tämä globaali arvioinnin kiinnitti juuri huomioon näihin ekosysteemipalveluihin. Ja tässä on tämä myös biodiversiteetin tai IPPEXen liittyvät monimuotoisuuden häviämisen syyt. Niitä on sekä välittömät syyt että sitten epäsuorat tai välilliset syyt. Ja tietenkin tässä on tiettyjä sosiaalisia, taloudellisia ja myös tähän kehityspolitiikkaan. Markkinat ei toimi ehkä luonnon monimuotoisuuden kannalta kaikista parhaiten. Ja sitten on myös tämä väestön kasvu, joka monta kertaa on tabu, josta ei pystytä hyvin puhumaan, mutta jos meiltä nyt on 7 miljardia ja arvioidaan, että tullaan olemaan 10 miljardia, niin tietenkin tämä paine luonnon monimuotoisuudelle ja luonnolle on kova. Ja sitten tietenkin tämä ilmastonmuutos aivan keskeinen, eli ei me voida hoitaa tätä luonnon monimuotoisuutta niin kuin irrallaan tästä ilmastonmuutoksesta. Meillä on juuri nämä ylikulutuksen liittyvät haasteet, saasteet, muoviroskat esimerkiksi hyvänä, ilmansaasteet ja sitten elinympäristön häviäminen ja tämä ylikulutus, jotka ovat todellakin länsimaisen ja teollisuusmaiden niin kuin suurin murhe. Ja sitten tuli tämä Living Planet Index, oliko se noin 2 viikkoa sitten. Tämä kuvake vaan kertoo teille, että me ollaan taas menettäneet enemmän luonnon monimuotoisuutta ja 69% on enemmän taas lajeja ja elinympäristöjä, jotka ovat heikossa kunnossa. Ja tämä trendi on pakko saada kääntymään, tämä käyrä. Ja sen takia tämä niin kuin luontokriisi ja ilmastokriisi, niin se on aivan aiheellinen. Tämä ei ole mikään niin kuin, keksitty asia, että tämä tapahtuu jossain, vaan se on tässä ja nyt. Ja tämä tapahtuu sekä globaalitasolla, se tapahtuu Euroopan unionissa, se tapahtuu Pohjoismaissa ja tapahtuu Suomessa. Että tämä on hyvin kriittinen tilanne ja monesti niin kuin verrataan siihen lentokoneeseen, että kun ruuveja lähtee irti liian monta, niin jossain vaiheessa niin tulee tämmöinen niin kuin crash down, eli tipping point, puhutaan Rockströmin tieteellisissä julkaisuissa, että tämä riskit on kyllä, tämä riskinarvio ja riskit, missä me nyt ollaan, tämä on hyvin tärkeää, että me pystytään kääntämään tätä käyrää toiseen suuntaan nyt ja pikaisesti. Tässä on mielenkiintoinen kuva. Nimittäin nyt kun puhutaan tästä suojelualueesta, joka me kaikki halutaan, eli että lisätään 30% suojelualueita, niin monet tutkijat kiinnittää huomiota siihen, että nämä Global Biodiversity Hotspot, jotka on niin kuin 7 aluetta maailmanlaajuisesti,
Nämä on ne keskeiset, johon pitäisi kiinnittää huomiota, myös suojelualueiden lisäämisen osalta. Ja sitten kun katsotaan seuraavaa käyrää, mutta kiinnittäkää huomiota, tämä on siis ekvaattorin raja-alueella olevat, tässä on kaikista eniten lajeja, kaikista eniten luonnon monimuotoisuutta ja kaikista rikkaimmat elinympäristö maailmanlaajuisesti. Mutta samalla niin tämä myös on sama alue, jossa tämä niin sanottu uhanalaisuus on kaikista suurin. Ja tässä tämä yhtymäkohta on, että ja tämä on myös kaikista väkirikkain kohta koko maailmanlaajuisesti. Eli meidän pitää auttaa nyt näitä maita ja alueita, jossa myös tämä niin kuin hotspot-alueet ovat. Ja myös itse asiassa suojelualueiden lisäämisen osalta nämä alueet ovat myös kaikista kriittisimmät. Ja vastustus niihin 30% lisäämiseen löytyy valitettavasti myös näissä maissa. Ei Intiassa, ei Koreassa, ei Japanissa tänä päivänä, mutta monessa maissa meillä tulee olemaan vielä haasteita tämänkin asian osalta. Mutta on paljon hyvää ja me ollaan lisätty, niin kuin tiedätte, Aichi-tavoitteet, joka oli vuoteen 2020, niin jos me puhutaan suojelualueiden lisäämisestä, niin se melkein saavutettiin. Me aloitettiin jostain 5% ja me päästiin siihen melkein 17. Se on kai 15, jotain on globaali, mutta se on kumminkin lisääntynyt niin kuin hyvin. Ja nyt me pitäisi sitten tuplata sitä siihen nähden. Tuleva osapuolikokouksen sen historiallinen merkitys. Jos mä tästä niin kuin nyt nostan sen esille, että kumminkin, niin jos joku niin kuin sanoo, että Suomessa ei luonnon monimuotoisuudesta nyt puhuta, niin se ei kyllä pidä paikkaansa. Luontokato on joka päivä, kiitos medialle, ollut esillä. Se on noussut ilmastonmuutoksen rinnalle. Myös meidän poliitikot on alkanut puhumaan samanaikaisesti näistä molemmista ja myös niin kuin ymmärtänyt tämän niin kuin ongelman vakavuuden. Ja tämä on myös kiitos tiedemaailmalle. Eli me ollaan enemmän ja enemmän ymmärretty tätä luonteesta, tästä dynamiikasta ja keinoista. Ja keinot on esimerkiksi juuri se, että ennallistaminen on noussut yhtenä hyvin tärkeänä keinona. Meillä on myös luonnonsuojelualueiden kytkenäisyys on noussut keinona. Meillä on luontopohjaiset ratkaisut noussut keinona. Meillä on haitalliset tuet noussut keinona. Mä voisin listata vaikka kuinka paljon. Ja jos me saadaan nyt sysäys näihin, niin tässä ei ole vain yksi temppu, joka tulee tekemään, vaan meidän pitää laajalla rintamalla edetä tältä osin. Ja sitten pitää huomioida, että luontokato on paikkaan sidottu. Suomella on vastuu, ei arktisia alueita tai Suomen boreaalisia metsiä suojella Afrikassa. Ja sen takia tämä vastuu tästä suojelusta on myös jokaisella suomalaisella kansalaisella. Ja miten tämä tullaan mittaamaan, niin se on tämä indikaattorityö. Ja tämä tulee olemaan se yksi keskeinen asia tässä nyt sopimuksesta. Tämä ehkä nyt vähän nopeasti tästä, ja mä en viitti pistää hirveästi aikaa tähän, mutta samalla niin meillä on EUn biodiversiteettistrategia ja nostaa esille näitä. Biodiversiteettistrategia tietenkin EUn koskee enemmän ja vähemmän EUn lintu- ja habitaattidirektiiviä, ja siellä ei hirveästi ole tästä kansainvälisestä osiosta, mutta kumminkin se on hyvin tärkeä. Hallitusohjelma ensi vuonna tulee olemaan keskeinen tämän osalta, ja sitten tietenkin tämä tuleva osapuolikokous, jossa tämä edeltävä avoimen työryhmän neuvottelu, eli 3.–5. joulukuuta on hyvin keskeinen siltä osin, että me yritetään siivota nyt näitä niin sanottuja ristiriitoja tai hakasulkuja pois papereista, ja niitä ei ole kovinkaan. Me voidaan pärjätä siis koko tämän osapuolikokouksen ja tämän edeltävän kokouksen osalta niiden kanssa, mutta on hyvin tärkeää, että tämä kunnianhimon taso pysyy. Ja siinä mielessä niin pää pitää pysyä kylmänä ja katse hyvin kirkkaana, mihin me halutaan niin kuin päästä. No sitten, mä en tiedä, onko mulla aikaa, on ehkä vielä vähän. Tarkoitus on siis hyväksyä tämä uusi maailmanlaajuinen kehys, niin kuin varmaan Emma tässä ennen minua jo kertoi, eli pysäytetään luontokato ja käännetään luonnon monimuotoisuus elpymisen tielle. Ja me halutaan saavuttaa, niin kuin päätelmät sanoo, luontopositiivinen maailma vuonna 2030. Ja IPBES globaaliarviot ja luonnon monimuotoisuuteen liittyvät paineet on keskiössä. Se on koko tämä rakenne pohjautuu siihen, näihin 5 päämäärään.
Ja ne kattavat sitten sopimuksen nämä 3 päämäärää, jota mä jo kerroin teille aiemmin. Suojelu, luonnon monimuotoisuuden kestävä käyttö ja geenivaroista saatava oikeudenmukainen ja tasapuolinen jako. Ja sitten se, että luonnon monimuotoisuutta pitää valtavirtaistaa. Emma kävi läpi nämä 22 tavoitetta, jossa on sitten suojelualueet, merten liittyvät kysymykset. Meillä tulee olemaan kriittisiä keskusteluja myös Aavanmeren, eli mitä tapahtuu esimerkiksi kaivostoimintaan Aavalamerellä. Kaivostoiminta muutenkin on tässä meillä tapetilla, koska ei tule olemaan kestävää, että siirrytään sähköautoihin ja muihin, koska mineraalit ei tule riittämään. Se on myös kriittinen kysymys luonnon monimuotoisuudelle. Ja tässä tietenkin on taas tämmöinen trade-off, että onko se nyt tärkeämpää, että saadaan sähköautoja ja otetaan mineraalit maasta pois. Siellä on mielenkiintoisia tutkimuksia tehty, että vuoteen 2060 ei tule olemaan mineraaleja enää, jos tämä tahti jatkuu mihinkään enää. Jolloin tietenkin meidän pitää miettiä, että miten tämä tehdään, mutta politiikka on nyt se, että nyt mennään tällä ja sitten katsotaan, mihin se johtaa. Tässä on vielä kokouksen juoksutus, mitä tulee tapahtumaan. Mä haluan kiinnittää huomiota teihin tähän. Ensinnäkin niin sanoin, että 3. joulukuuta alkaa Working Group 2025, eli se on tämä avoin työryhmä. Sitten 6. joulukuuta meidän itsenäisyyspäivänä niin piti olla korkeatason osuus, eli päämiestason osuus, mutta Kiina ei halua järjestää sitä, joten se ei tule. Mielestä niiden korkeatason osuus pidettiin COP 15.1 viime syksynä Kunmingissa, jossa Erdogan, Putin, Jinping ja kaikki nämä herrat puhuivat. Ja oliko siellä yksi nainen, joka sanoi jotain siellä lopussa. Mä oon vähän ironinen, mutta näin se oli. Eli niiden mielestä korkeatason osuus on jo pidetty. Ja se on siinä mielessä sääli, että nyt tarvitaan kyllä se boosti siihen, että myös päämiehet olisi ollut paikalla ennen kuin tämä koppi alkaa, mutta tämä ei tule tapahtumaan. Ja sekä Suomi että myös EU-komissio on pyytänyt ja Timmermans sitä, että tämä vielä järjestettäisiin, mutta se ei näytä olevan mahdollista. Ja se liittyy siihen, että vaikka ollaan Montrealissa, niin Kiina toimii tietenkin puheenjohtajamaana edelleen. Ja ristiriita siitä, että Trudeau tietenkin on Kanadan päämies siinä mielessä tai pääministeri, niin se, että Xi Jinping tulisi sinne tekemään, niin maaperä on pikkasen väärä. No sitten nämä lilalla olevat on mun mielestä todella tärkeitä asioita. Ensinnäkin niin nämä on nyt tullut vähän tipottain, mutta tämäkin on antanut nyt meille tiettyä boostia tässä Suomessa. Eli Suomen valtuuskunta koostuu 45 henkilöstä tämän päivän tiedon mukaan. Ja vielä tänään on tullut lisää tietoja ja se liittyy tähän Business Forumiin ja Nature Summitiin ja myös tämä Finance Day, joka pidetään 14. päivä joulukuuta. Ja sitten on hyvin tärkeä tämä Cities Summit, eli kaupungit on hyvin vahvasti mukana täällä. Ja me tullaan myös päättämään tämmöisestä deklaraatiosta, eli Edinburghin deklaraatiosta, joka liittyy siihen. Niin kuin Suomessa on tämä luontokunta kampanja menossa, vähän niin kuin hinku-kaupungit ilmastopuolella, niin tämä etenee myös Suomessa. Ja Suomi on mukana muun muassa myös tässä Cities tämmöisessä oheistapahtumassa, kun katsoo sitä side events. SEPA tarkoittaa Communication, Education and Public Awareness paviljonia, joka on hyvin tärkeää koululaisille, nuorille ja kaikille. Ja nämä Rio Convention Pavilion on juuri nämä 3 sopimusta, joka myös on. Mutta tässä on niin kuin vähän tämmöistä yleiskuvaa, että mitä tulee tapahtumaan. Tässä on myös siis kuva siitä, että miten tämä kokous niin kuin etenee. Meillä on plenaarit, jotka ovat avoimia, ne tulee olemaan etäkokouksia. Ja mä tietenkin nyt kun näen, että me ollaan 45 henkilöä, niin mä pahoin pelkään, että korona vielä ehkä voi tulla syksyllä tehdä jonkun tempon, jolla tullaan rajaamaan ne, jotka pääsee huoneisiin, joka olisi myös itse asiassa erittäin surullista, koska että istut niin kuin 2 viikkoa hotellihuoneessa, niin ehkä ei ole ihan se, mitä tässä haetaan. Ja sitten on 2 työryhmää, joka rinnakkain työstää näitä asioita ja etenee. Tämä on hyvin tärkeä. No, sitten mitä tulee olemaan uutta?
No se on se, että vihdoin saadaan tämä seuranta- ja arviointimekanismi toivottavasti päätettyä, jolla meillä olisi niin kuin 40 indikaattoria, eli olisi yksi per tavoite, tämmöinen niin sanottu headline-indikaattori, jossa sitten kaikki maat raportoivat samalla lailla. Ja näitä on nyt käyty läpi tieteellis-teknisestä näkökulmasta, ja niin kuin sanoin, niin tiedemaailma on edistänyt tätä hyvin paljon, eli me ollaan nyt siinä vaiheessa, että voidaan ottaa käyttöön yhteismitallisia indikaattoreja, joka globaalisti pystytään mittaamaan tätä luonnon monimuotoisuuden tilaa. Ja sitten on tärkeää tämä kansalliset strategiat ja toimintaohjelmat, ne ovat keskeisiä, niiden arviointi ja ohjeistus, ja sitten tulee välitarkastelu 5 vuoden sisällä tästä toteutuksen tasosta, ja sitten siihen on otettu vähän tämmöistä, ehkä EU käyttää tätä ratcheting up ja gap analysis ja muu, jotka kaikki on ollut vähän pyöryksissä niistä, mutta kumminkin niin se on tärkeä. Yksityisen sektorin rooli en voi vähätellä millään lailla. Suomen valtuuskunnassakin tulee olemaan yksityinen sektori hyvin vahvasti mukana. Ja sitten nämä tärkeät asiat, jotka tulee olemaan dealbreakereita. Ensinnäkin tämä Global Biodiversity Framework, nämä 22 tavoitetta. Se ei ole niin, että vain tavoite A, Goal A, joka on suojelu ja lajien uhanalaisten vähentäminen ja pysäyttäminen tulee olemaan, on se tärkein. EU on jo haukuttu tästä, että te ette tule saamaan tätä, ellei te rupea olemaan pikkasen tasapainoisempia. Mitä te teette kestävän käytön osalta, mitä te teette geenivarojen saatavuuden ja hyötyjen jaon osalta, tuleeko rahoitusmekanismi, tässähän on 3 uutta rahoitusmekanismia nyt pöydällä muuten. Yksi on hyötyjen jakomekanismi, joka liittyy geenivaroihin, eli 1% kaupallisista tuotteista menisi luonnon monimuotoisuuden suojeluun ja kestävään käyttöön. Ne rahoitukset ohjattaisiin GEFiin, eli meidän rahoitusjärjestelmän kautta. Sitten on uusi Green Climate Fund. Brasilia ajaa siis samanlaista tähän, joka EU ja Suomi vastustaa. Syy on se, että meillä on jo GEFi ja se tekee saman asian. Ja sitten on vielä 3. rahoitusmekanismi, joka liittyy tämmöisen benefit sharing järjestelmään, joka olisi tämmöinen hybridirahoitusjärjestelmä. Sitten on tämä seuranta ja arviointi, capacity building, ja DSI on digitaalinen sekvenssitieto, ja se liittyy tähän rahoitukseen. Ja Afrikka ei tule antamaan myönnytyksiä tässä. Ja tämä on tietenkin, tämä digitaalinen sekvenssitieto liittyy lääketuotteisiin, lääketeollisuuteen ja muuhun, ja tässä tulee tämä koronakin flashback meille. Eli tässä tullaan kuulemaan myös, että te ette tehnyt mitään, otitte kaikki rokotteet itse, ette tuottaneet meille niitä, ja me joudutaan tähän jotain keksimään. Tänään olen istunut kanssa noin 4 tuntia kokouksessa, joka valmistelee tätä. Ja sitten tämä toimintavalmiuksien parantaminen, hyvin tärkeää, eli se tarkoittaa koulutusta, sitä, että kehitysmailla on myös valmiudet tehdä taksonomiatyötä, esimerkiksi tuntea omat lajistonsa paremmin ja niin poispäin. Ja Suomen ja EUn kannat kohti COPia, menen nopeasti niistä läpi nyt tässä. Eli eilen päätettiin neuvoston päätelmissä näistä ja suojellaan 30% maa-alueista ja sisävesistä sekä 30% merialueista maailmanlaajuisesti. Ennallistetaan heikentyneitä maa- ja makean ekosysteemejä 3 miljardilla hehtaareilla. EU ajaa siis hehtaarinäkökulmaa, ei prosenttinäkökulmaa. Sitten luonnonvaraisten lajien laittoman kestämätön kaupan ja käytön lopettaminen, ihmisten aiheuttamien lajien sukupuuton pysäyttäminen, luontopohjaisten ratkaisujen hyödyntäminen ja lisääminen, ja tällä on suora vaikutus ja yhtymäkohta ilmastosopimukseen, haitallisten vieraslajien ehkäiseminen ja kestävien toimintatapojen käyttöönotto. Ja sitten tietenkin nämä haitalliset tuet. On täällä myös ekologinen jalanjälki, palataan vielä siihen, koska siellä tuli vain significant reduce, ja Suomi, mä olisin ainakin toivonut, että siellä olisi tullut joku prosenttiluku, mutta palataan tähän itse asiassa huomenna Brysselissä, olen lähdössä sinne. Tässä on vähän lisää näistä resurssien kohdentaminen biodiversiteettikehyksen toimeenpanemiseksi, eli nyt tämä rahoituskysymys on hyvin keskeinen niin kansallisesti kuin kansainvälisesti. Ja tässä on nämä haitalliset kannustimet, josta jo mainitsin, ja sitten ilmastotoimet käsi kädessä. Viimeisenä haluan sanoa, että jos ei alkuperäiskansojen oikeuksia ja sukupuolten ja yksisukupolvinen tasa-arvo noudatetaan, nuorten ja tulevien sukupolvien odotukset ja velvollisuudet ja
ei tästä niin kuin hirveän hyvä ole. Mutta mä oon hyvin tyytyväinen näihin päätelmiin ja myös siihen, että saatiin yksimielinen päätös eilen ilman mitään suurempaa murinaa. Eli EU ainakin lähtee erittäin hyvällä paketilla liikkeelle tonne Montrealiin, ja tietenkin tämä on julkinen asiakirja käännetty kaikille 26 kielelle. Te löydätte myös tämän nettisivustossa ja olen laittanut sen siihen linkkinä myös. Ja siellä on myös tiedote. Suomen kannat on e-kirjeessä muodoltu. Se toimitettiin suureen valiokuntaan viime perjantaina ja varmaan kuuleminen valiokunnissa alkaa. Toisaalta olen itse vaan työmatkoilla tässä seuraavat 2 viikkoa, että katsotaan kuka sinne menee. Mutta tämä on tärkeä, se on hyvin yksityiskohtainen kannanotto ja mä olen iloinen siitä myös, että tämä luontopositiivinen maailma oli tärkeä kaikille ja meillä on se mukana tuossa. Koska mä ajattelen näin, että itse asiassa se, että tämmöinen doom and gloom, että kaikki on huonosti ja meillä on kaikki menee alaspäin, niin mä halusin kääntää tänne, että tämä luontopositiivinen maailma on itse asiassa ainoa oikea ratkaisu. Ja myös se, että rahoituspankit, eli alueelliset rahoituspankit on ottanut tämän jo mukaan ja mä ajattelen, että tämähän on todella hyvä, että tuetaan semmoista toimintaa, joka tuottaa luontopositiivisia tuloksia. Tässä on vanha lehtileikkele. Mä lopetan tähän, että lehdissä kirjoitetaan taas, että miten uusia erämaita valjastetaan ihmisten käyttöön. Ja me osaamme aika hyvin ymmärtää sähkön, puun, mineraalien ja rakentamisen arvon, mutta koskemattomalla kauneudelle, luonnolle ja yksinäisyydelle ja rauhalle ei panna mitään arvoa. Meidän pitää alkaa hinnoitella korvaamattomat arvokkaat asiat. Joo. Jos metsiämme arvo on ziljoona, biljoona, triljoona, niin miten arvokkaita suot ovat? Ja mä luulen, että se on kirjoitettu joskus vuonna 2000-luvun alkupuolella, aika ajankohtainen. Kiitos. No niin, hyvä. Kiitos Marina paljon ja kiitos siis haluan kiittää, että tulit tähän meidän koulutukseen paikan päälle, kun olet Suomen pääneuvottelijan tässä luontokokouksessa ja omat pitkän kokemuksen, niin tiedän, että sulla on paljon meille annettavaa suoraan sieltä pääneuvottelupöydistä. Mä ajattelin nyt tähän, meillä on 10 minuuttia aikaa keskustella ennen kuin sitten otetaan meidän 3. asiantuntija, eli Sinieräjä, joka on hänkin jo langoilla, eli hän kuulee, mitä me keskustellaan ja voi niihin sitten reagoida omassa puheenvuorossaan. Niin esittää itse pari kysymystä Marinalle ja te voitte esittää kysymyksiä siellä chatissa ja me poimitaan niitä. Mutta mun kysymykset ehkä liittyy siihen, että sä oot nyt hyvin esitellyt ja sitten sua ennen Emma ja itsekin esittelin tätä asetelmaa luontokokoukseen ja mitä pitäisi tavoitella. Suomessa on paljon noussut esille ehkä ja myös ympäristöjärjestöt on nostanut esille, että tämä 30% globaalia suojelutavoitetta ja sitten toisaalta tämä ennallistamisen tavoitetta, joka on luonnoksissa ollut 20% globaalista pinta-alasta. EU tavoittelee maa-alueella 3 miljardia hehtaaria, joka on käsittämikseni 20% pinta-alasta maa-alueella. Eli jos maa-alueita on 15 miljardia hehtaaria, niin se prosenttiosuus on sama, mutta se on käännetty vaan hehtaareiksi. Mutta miten sä näet, että kuinka sitovina tämän tyyppisiä konkreettisia suojelu- tai ennallistamistavoitteita YK-tasolla on mahdollista saada sinne sopimukseen? Voisiko ne olla maakohtaisesti sitovia vai globaalisti sitovia? Ja sitten varmaan olennaista on tällaisissa tavoitteissa niin kuin rahoitus, että ollaanko valmiita rahoittamaan se, ja sitova seuranta, että minkälainen seurantamekanismi tähän tulee. Niin varsinkin tämän seurantamekanismin osalta on kansainvälisissä luontokokouksissa aikaisemmin ollut paljon kritiikkiä siitä, että tavoitteet ovat ennenkin olleet hyviä, mutta niitä ei ole saavutettu. Niin miten sä vastaat? Pystytäänkö tässä saavuttaa jotain sellaista uutta, joka lisää näiden tavoitteiden uskottavuutta? Joo, kiitos Ville. Siis mähän sanoin ehkä 2 asiaa siinä alussa ja se on se, että ei ole niin kuin sattumaa, että edellinen tavoite 11 Aichi-tavoitteessa, joka oli prosenttiosuus, missä oli hyvin selvästi sanoa, että mihin me pyritään, niin oli se, mitä me saavutettiin. Ne muut tavoitteet niin oli tämmöisiä ehkä verbaalisesti ja myös
muotoiltu semmoiseen muotoon, että se jätti aika paljon liikkumavaraa ja tulkintaa, että mitähän tämä tavoite oikein niin kuin tavoittelee. Ja tästä oppineena, niin meillähän on tämmöinen, koko tämä filosofia näistä tavoitteista, miten ne on muotoiltu nyt on se, että nämä pitäisi olla eli laskennalliset meidän pitäisi pystyä arvioimaan, eli nämä pitäisi olla outcome oriented. Eli päämäärät on myös itse asiassa, niissäkin löytyy nyt lukuja, mutta se voi olla, että niissä me joudutaan antamaan periksi, mutta suurimmassa osassa näissä 22 tavoitteessa, niin voisin sanoa, että ainakin 15 suurin piirtein niin pyritään, tai onko se 18, niin on määrällisiä tavoitteita. No jos on määrällisiä tavoitteita, niin se on sitten se, mitä me pystytään arvioimaan, mutta siellä tulee luultavasti kirjaus, niin kuin on ollut ainakin aiemminkin, että tiettyjä tavoitteita niin toimeenpannaan kansallisen tarpeiden ja kansallisten prioriteettien mukaan. Ja syy siihen on se, niin kuin sanoin, että tämä luonto on kumminkin paikkaan sidottu ja näin, että tässä ei tulla tässä kokouksessa, siihen ei ole mahdollisuutta, että olisi jonkinnäköinen jyvitys, että paljonko näitä prosentteja pitää olla jossain näin, mutta kyllä mä näen sen kumminkin niin, että jokaisella 196 maalla ja EUlla on oma vastuu siihen, että ei me voida niin kuin ajatella niin myös, että se vastuu on jossain muualla. Sehän on täysin kestämätön, että tämä ei koske meitä, vaan joku muu suojelee tuolla. Että kyllä jokainen pitää tehdä tämän. No tämähän nyt sitten liittyy siihen, että mitä tämä alle paperiin, niin se on sitoutunut siihen osaltaan. Kyllä, niin, kyllä. Vähintään. Ja tässä siis käydään myös kotimaassa nyt aika mielenkiintoista keskustelua tässä. Ja sitten tämä, että miksi tämä hehtaari on laitettu tähän 3 miljardiin, niin se liittyy siihen, että mitä vähemmän me tarvitaan vääntää baselineista, eli mikä on se taso, mistä me lasketaan tämä 20% tai muu prosentti, sitä paremmin me päästään. Helmi-ohjelma on hehtaaria, niin päästään heti siihen. Bonnin Challenge oli myös hehtaaria, 300 000 hehtaaria. Silloin pystytään raportoimaan, Suomen osuus on ollut XX hehtaaria ja maailmanlaajuisesti talvitaan tämä 3 miljardia. Se voi olla, että me joudutaan tähän, mutta prosenttijutuun, mutta mä olisin aika, niin kuin kaikki asiantuntijat sanoo nyt sen, että itse asiassa se on parempi, että jos te pystytte tämän hehtaarin, mutta voi olla, että se ei enemmän, mutta ehkä ei mennä tähän. Mutta mä haluan sanoa, että sen takia niin näissä tavoitteissa pyritään nyt monessa paikkaa. Oli se sitten kasvinsuojelualueiden vähentämisessä tai pollution, onko se sitten ekologisen jalanjäljen puolittaminen, niin me yritetään nyt saada niin selviä. Ja tähän rahoitukseen liittyen mun mielestä siedettävä tulos oli se, että tuplataan tuplaamisen. Eli vuoteen 2020 mennessä baselineista tuplataan se rahoitus kansainvälisesti vielä, niin se olisi mun mielestä hyvä tulos ja mä toivon, että siihen ainakin päästään. Että oli se sitten, nythän meillä on lukuja siellä 700 miljardia ja 500 miljardia on haitallisia tukia, mutta se gappi olisi niin kuin 200-300 000 miljardia euroa, niin katsotaan nyt mihin päädytään, mutta kyllä tämä rahamäärä on todella iso ja julkisesti ei pystytä hoitaa tätä, eli me tarvitaan se yksityinen sektori ja kaikki mukaan tähän savottaa. Mutta tämä oli varmaan hyvä huomio, niin kuin ilmastokokouksessakin, niin luontokokouksessa nämä haitalliset tuet on iso osa keskustelua, että jo sieltä siirtämällä rahaa luontohaitallisista tuista luontoa edistäviin rahoitusmekanismeihin, niin saadaan aika iso muutos. Eli tavallaan rahahan maailmassa valtioillakin on ja yksityisellä sektorilla se kanavoituu tällä hetkellä vain luontohaittaan, kun se voisi kanavoitua luontopositiiviseen toimintaan.
Miten sä sanoisit, lopuksi mä otan sulle vielä yhden huomion. Täällä oli yleisökysymys, ja mä vähän jatkan siitä. Yleisökysymys oli se tällainen, että olisiko mahdollista, että kaupankäynti yksiselitteisesti estetään toimijoiden kanssa, jotka eivät tavoitteita täytä, sen sijaan, että laiminlyöntejä voisi käytännössä kiertää sanktioilla tai maksuilla. Ja mä vähän jatkaisin tähän vielä sun näkemystä siitä, että tosiaan, miten nämä luontokokouksen niin kuin sitoumukset, koska nämähän on tavallaan aika hyviä sitoumuksia, mutta niihin sitoutuu lähinnä, tai tähän mennessä on sitoutunut lähinnä ympäristöministeriöt ja ympäristöministerit. Ja ehkä myös se, että miten niihin saataisiin sellainen laajempi poliittinen vastuu, niin kuin ilmastokokouksen puolella on käynyt. No, mähän toivon yhden asian myös, että meillä on erittäin hyviä koalitioita ja ilmastopuolella on tämä ilmastokoalitio, joka on valtiovarainministeriöiden vetämä. Mitenhän olisi, jos tähän nyt lisättäisiin sitten se luontoelementti siihen koalitioon. Eli olisi ilmasto- ja luontokoalitio, joka Suomi edistäisi valtiovarainministeriön puolelta. Mun mielestä loistava veto, jos tämmöinen ilmaistaan tuolla Sharm el-Sheikhissä ja tuodaan lahjana. Ja sitten kyllä Suomi ja kaikki muu, eli nyt me tehdään se sama, en sano, että tämä on temppu, vaan pyritään siihen, että näitä pledgeja tuodaan. Eli lasketaan nyt EU:ssa, eli niin kuin tiedätte, ehkä olette kuulleet, niin 1,5 miljardia Schulz, eli kansleri laittoi Unkassa luonnon monimuotoisuuden. Ranska antaa 1 miljardi. Van der Leyen on tuplaamassa. Ja nyt jos me ruvetaan laskemaan näitä yhteen, näitä EUn niin sanottuja sitoumuksia myös rahallisesti, niin kyllä se aika hyvin menee. Ja kaikki pienet purotkin on nyt tärkeitä. Ja en halua myöskään, että taas on niin kuin Saksa, joka pelastaa meidät tästä EUsta, vaan kyllä nyt kaikki pitää tulla mukaan. Niin nämä sitoumukset on tärkeitä. Te teette hyvää tietä siellä ympäristöministeriössä, mutta Suomenkin kannattaisi muistaa nämä luontositoumukset sekä myös meidän EU-politiikassa, niin kuin vaikka ennallistamisasetuksen kohdalla, niin siihen on kytketty yhtäkkiä jotain täysin toissijaisia kysymyksiä, jotka aika vähän edes liittyy siihen niin kuin tämmöistä periaatteellista keskustelua metsätalouden edellytyksistä tai muista, niin eihän Suomi voi jonkun yhden elinkeinosektorin intressin näkökulmasta sivuttaa koko meidän sitoutumista luontopolitiikkaan ja uhanalaisten luontotyyppien ennallistamiseen. Että varmaan tämän tyyppistä niin kuin poliittista korkeimman tason tahdonilmaisua tarvitaan myös Suomessa. Että tämä on meille tärkeää ja tämä viedään läpi ja katsotaan ne sektoriasiat sitten erikseen, että ratkaistaan ne sitten kyllä. Just näin. Että kyllä tästä tulee nyt todella mielenkiintoinen ja aivan ihana kuuleville, että säkin olet tulossa mukaan sinne meidän avuksi, sanon näin, koska nyt kokeneita. Tässä on niinku semmoinen niinku murhe, joka itse huomasin, jos mä nyt sanoin, että on ollut 92, niin nyt on ollut hirveän suuri transformaatio. Se korona teki sen, että meillä on erittäin paljon uusia neuvottelijoita. Ja kun on paljon uusia neuvotteluita, niin tietenkin tulee vähän semmoinen, tiedätkö, että ahaa-ilmiö, että nyt keksitään jotain uutta ja kivaa, jolloin nyt pitäisi pystyä niin kuin jatkamaan sillä niin kuin aika määrätietoisella tiellä ja todellakin uskoa tähän, koska periksi ei voi antaa. Paketti pitää pitää kasassa, kun ollaan loppumetreillä, ettei se hajoa rönsyjen takia. Just näin. Joo. Hyvä, meidän on pakko mennä eteenpäin. Mielellään jatketaan sun kanssa myöhemminkin ja me kiitetään, että sä olit tässä meidän keskustelussa ja seuratkaa Marinaa muutenkin sitten luontokokouksen tiimoilta ja muuten olet varmaan mediassa ja muualla esillä, niin tsemppiä sinne ja nähdään siellä sitten livenä myös keskenämme. Kiitos, ja moi. Sitten seuraavaksi, moi moi. Ja seuraavaksi meillä on tämän session päättävä puheenvuoro Sini Eräjältä, Greenpeace EU, miten EU voi kriittää luonnonsuojelutavoitteita sekä jäsenmaissa että globaalisti. Ja tässä kohtaa mun täytyy sanoa, että mun aikataulu on tosiaan muuttunut niin, että mä joudun tässä matkustamaan. Eli vedetään niin, että Sini ottaa puheenvuoronsa ja sen jälkeen, jos pääsen langoille, tulen vielä sanomaan loppusanat. Jos en, niin meidän muu henkilöstö sitten kiittää teitä kaikkia. Ja jos Sini puheenvuoronsa
Sinin puheenvuorosta herää kysymyksiä, joihin haluatte, että me muutkin sitten kommentoidaan, niin voidaan kerätä ne talteen sitten meidän seuraavaan sessioon, joka on 7. päivä marraskuuta, ja käydä niitä myös sitten läpi. Mutta nyt päästetään Sini estradille, ja hän on niin timattinen asiantuntija, että eiköhän kannata jäädä langoilla vielä kuuntelemaan seuraavat puoli tuntia. Kiitos paljon. Moi kaikille munkin puolesta ja moi Ville, oli myös kiva nähdä sut ruudulla lyhyen aikaa. Harmi, ettei enempää jutella tänään, mutta varmasti jatkamme myöhemmin. Kiitoksia kutsusta, tosi kiva olla täällä. Mä ennätin vähän kuunnella Marinan esitystä ja vaikuttaa siltä, että mitä mä sanoisin, ihan samoilla aallonpituuksilla, tai sanotaan, että samoilla aalloilla tässä ollaan, niin samanlaisia asioita mietitään niin täällä järjestöpuolella kuin myös sitten ympäristöministeriön puolella. Mun nimi on tosiaan Sini. Mä oon ollut Brysselissä nyt jo jonkun aikaa erilaisissa ympäristöjärjestöissä ja tällä hetkellä on töissä Greenpeacellä ja mä vedän meidän yhteisiä eurooppalaisia kampanjoita metsä-, maatalous- ja luontokysymyksissä. Sellaisia kampanjoita, missä meidän Greenpeacen toimistot ympäri Eurooppaa haluaa tulla yhteen. Ja yksi näistä kampanja-aiheista tällä hetkellä on tosiaan se, että miten me saadaan tämä monimuotoisuuden katoaminen kuriin ja miten me saadaan siitä vakavammin otettava ja painavampi poliittinen aihe niin EU- kuin kansallisellakin tasolla. Ja sehän sopii sitten aivan suoraan tähän meidän päiväteen. Joten sen takia niin halusinkin aloittaa lyhyesti isommasta kuvasta ja mistä tämä meidän intressikin nyt just tällä hetkellä puhua entistä enemmän luontokadosta tulee. Me kaikki tiedetään, että paljon on vielä matkaa ilmastokriisinkin selättämisessä, mutta ehkä on kuitenkin, voidaan hyvin sanoa, että siinä ollaan päästy vähän kovempaa vauhtia eteenpäin tässä viimeisen 5, ehkä 10 vuoden aikana ainakin EU:ssa. Ja on jäänyt vähän unholaan, tai sanotaan, että monimuotoisuus- ja luontokatokriisi on jäänyt vähän sellaiseen pikkusiskon asemaan, vaikka Stockholm Environmental Institute, joka aikoinaan julkaisi nämä tämmöiset kuuluisat planetary boundaries, planetaariset rajat, tai miten ne nyt käännettäisiin, niin sanoi jo silloin aikoinaan, että tämmöinen niin kuin, mun käännökset on vähän kankeita, mutta ilmastonmuutos ja sitten yhteensä niin tämmöinen biosfäärin integriteetti niin on 2 tämmöistä niin kuin perustavaa laatua olevaa planetaarista rajaa. Ja jos ne ylitetään, niin sitten menee kaikilla muillakin rajoilla entistä huonommin. Eli tämmöinen niin kuin yhden kolikon 2 eri puolta. Ja niissä ilmastopuolella niin me ollaan selvästi päästy vähän enemmän eteenpäin kuin sit luontokadon torjumisen puolella. Ja eihän tämä nyt ole pelkästään sellaista, mistä järjestöt tai muut on puhumassa. En tiedä, mitä Ville sanoi aloitussanossaan, mutta ehkä on hyvin saattanut sanoa jotain samantyyppistä. Ja niin on sanonut komission Green Deal-pomo Timmermans myös muutamaan kertaan painokkaasti, että luontokato tai luontokriisi on ihan vähintäänkin yhtä vakava kriisi kuin ilmastokriisi, ehkä jopa vakavampi sellainen. Joten periaatteessa poliittista puhetta on ainakin syntymään, mutta toiminnan taso on vielä aika erilainen kuin ilmastopuolella. Ja mä halusin puhua vähän enemmän muutamalla kalvolla lisää niin 3 teemasta vastatakseni tähän mulle annettuun kysymykseen, että mikä on EUn rooli luontokadon torjumisessa ja sen kirittäjänä myös globaalilla tasolla. Lyhyesti sanottuna, niin meidän näkökulmasta EU pitäisi olla yksi näistä toimijoista, jotka nostaa luontokatokysymyksiä ja ylipäänsä luonnon poliittista painoarvoa aiheena, jotta päästään vähän vakavammin asioita ja otetaan myös tehdyt sitoumukset vakavammin. Me tarvitaan enemmän sitovuutta niille kaikille hienoille tavoitteille, mistä kansainvälisesti on puhuttu ja tullaan nytkin siellä Montrealin COPissa taas puhumaan. Ja me tarvitaan ei vaan enemmän luonnon suojelua, mutta myös sitäkin enemmän niitä luontoa uhkaavien voimien taltuttamista. Näistä kaikista muutama sana enemmän. Mä aloitan tästä ensimmäisestä poliittisen painoarvon
lisäämisestä. Me ollaan tässä viime viikkoina globaalisti kampanjoitu ehkä hieman kieliposkella, mutta ei ihan täysin sen puolesta, että pääministerit lähtis luontokokoukseen COPiin Montrealiin. Mä tulin linjoille juuri siinä kohdassa, kun mä kuulin Marinan sanovan, että ei todellakaan ole lähdössä, kun ei niitä ole kutsuttu. Mutta me ollaan tällä vähän kieliposkissa, tehtiin tämmöinen pieni opas pääministereille, että how to crash a party, miten voi mennä mukaan bileisiin, vaikka ei olisikaan kutsua tullut. Ei nyt ehkä mennä niihin geopoliittisiin ulottuvuuksiin tästä aiheesta, mutta tämmöisenä niin kuin symbolisena eleenä, niin jo tänä päivänä EU-tasolla pääministerit puhuu esimerkiksi ilmastoasioista ja sopii kaikkein kovimmista ilmastotavoitteista, mutta luontokato on edelleen sellainen, mitä käsitellään huomattavasti vähemmän painokkaalla poliittisella tasolla. Mitenkään ympäristöministereiden merkittävyyttä vähättelemättä. Joten yksi tämmöinen symbolinen ele olisi se, että tehdään luonnonkadon torjumisesta pääministeritason ja valtiojohtajatason aihe. Joten miten olisi? Saadaankohan me Sanna Marin tai Ursula von der Leyen lähtemään Montrealiin? Ja jos otetaan vielä hetki askel taaksepäin siinä, että mikä EUn rooli tämmöisenä kansainvälisenä kirittäjänä oikein voisi olla, niin totta kai yksi askel on se, että EU itse tukee kunnianhimoisia positioita niissä kansainvälisissä neuvotteluissa, minne nytkin ollaan menossa. Ja Marina tuossa jo viittasikin eilen, oliko se nyt juuri hetki sitten, ympäristöneuvostossa hyväksyttyyn EUn positioon, joka ei nyt ole ollenkaan huono positio meidänkään näkökulmasta. Tuossa on kopioituna meidän päätavoitteet Greenpeacenä näihin Montrealin neuvotteluihin, mihin tosiaan kuuluu samanlaisia elementtejä, ainakin osittain, ei nyt ihan sana, mutta ainakin osittain kuin myös EUn kantaan. Halutaan, että on selkeä ja konkreettisia numerotavoitteita sisältävä, miten käännettäisiin Biodiversity Protection Framework myös tälle menevälle vuosikymmenelle ja selkeät ohjeet siitä, että minkälaisia kansallisia suunnitelmia pitää laatia näihin tavoitteisiin pääsemiseksi. Meille on myös hurjan tärkeää, että varsinkin tämä ehkä koskee enemmän Euroopan ulkopuolella, mutta totta kai meilläkin on alkuperäiskansoja, että mitä ikinä suojelualueiden lisäämistä viedään eteenpäin, että kunnioitetaan alkuperäiskansojen ja paikallisten yhteisöjen oikeuksia. Englanniksi puhutaan rights-based approachista suojeluun, mikä tietysti tulee siitä, että on tässä viime vuosikymmeninä kolonialismin jälkeen niin on myös sössitty tällä puolella aika paljon, joten pitää ottaa uusi katsanto ja uusi näkökulma luonnonsuojelualueiden lisäämiseen globaalisella tasolla. Mutta sitten myös kaiken tämän kansainvälisen intoilun lomassa ja ehkä jossain määrin vähän jo tämä luontopositiivisuus, mihin Marinakin viittasi, niin sinne mahtuu myös paljon sellaisia ehdotuksia ja ratkaisuja, jotka meidän mielestä menee enemmän sinne fake solutions ja ehkä viherpesun puolelle kuin sitten todellisten juurisyiden, luontokadon juurisyiden ratkaisemiseen, ja niiden tavallaan poissa pitäminen sieltä neuvottelutekstistä on tietysti myös olennaista. Joten ensimmäinen askel EUlle on tietysti, että tukee oikeanlaisia ja kunnianhimoisia tavoitteita näissä kansainvälisissä neuvotteluissa itsessään. Ja niinhän me suurin piirtein tehdäänkin, mutta haasteet alkaa sitten siinä kohtaa, kun pitäisi ruveta toteuttamaan näitä tavoitteita. Ja myös meillä kotona, niin EU-tasolla kuin kansallisella tasolla, hieman maista riippuen, mutta suurimmassa osassa jäsenmaita niin jo olemassa olevien tavoitteiden toteuttaminen niin laahaa kyllä karmeasti perässä. Mitenköhän se nyt sanoisi? Erilaisia papereita ja tavoitteita on, mutta juuri mikään siitä tällä hetkellä ei ole sitovaa ainakaan niin pitkälti, että sitä olisi yhteenkään lainsäädäntöön kirjattu.
EUn biodiversiteettistrategiassa oli monia hyviä tavoitteita. Se on lähinnä komission strategia, ja ainakaan mulla ei ole tiedossa, että näitä tavoitteita olisi yhdessäkään EU-maassa siirretty vielä lainsäädäntöön. Ja pari esimerkkiä tästä, että minkä takia kehtasin sanoa, että EU tukee hyviä positioita, mutta toteutuksessa laahataan perässä. Samoin tämä komission biodiversiteettistrategia niin julistaa, että okei, me kannatetaan 30% suojelualuetavoitetta koko EU:ssa, ja meillähän onkin jo 26% maa-alueista suojeltu, joten tämähän on helppoa, tarvitaan enää 4% lisää. Mutta todellisuudessa niin monien näiden niin sanotusti paperilla suojeltujen alueiden kohtalo ja käytännön toteutus niin on karua katsoiltavaa. Tuossa on pari kuvaa Natura-alueelta Romaniasta ylempänä ja Saksasta alempana. Riippuen vähän Natura-alueesta, niin siellä tapahtuu milloin mitäkin, eikä ole niin kuin vaikea ymmärtää, miten se on edes mahdollista suojelualueella. Joten paljon parantamista, tiivistämistä on siinä, että mitä oikeastaan alueiden suojelu varsinaisesti tarkoittaa ja mitkä ne edellytykset on ja saadaanko siellä monimuotoisuutta ja muita arvoja todella turvattua. Se tiukempi tavoite, joka tulee biodiversiteettistrategiasta, eli 10% tiukka suojelu, maa-alueiden suojelu, niin siinä ollaankin sitten kauempana tavoitteesta ja toistaiseksi komission laskelmien mukaan vain 4% on suojeltu. Joten tämä varmaan tulee olemaan se, niin kuin, mitä mä sanoisin, tiukempi tavoite, jos tätä lähdetään EU-jäsenmaiden tasolla viemään eteenpäin. Ja tietysti nyt, mä en ole niin tarkkaan seurannut, mutta mä olen ymmärtänyt, että tämä debatti on Suomessa aika kuuma ja Ruotsissa myös. Sitten kun puhutaan siitä, että miten näitä kunnianhimoisia tavoitteita voitaisiin käytännössä tehdä sitovammiksi ja tuoda lainsäädäntöön, kuten nyt vaikka komission ehdottamassa uudessa ennallistamisasetuksessa, niin sittenhän se mellakka vasta alkaakin. Mä oon kuullut jo, että Suomi ja Ruotsi on kummatkin harkinnut jossain määrin tämän asetuksen elementtien vastuttamista. En tiedä, onko vielä positioita ihan löyty lukkoon, mutta on merkki siitä, että sanotaan kyllä, että joo, hieno juttu, hienot kannat, tuetaan, mutta sitten kun pitäisi ruveta toteuttamaan, niin sitten alkaa hirveä hankailu. Joten EUn roolina niin olisi meidän näkemyksen mukaan myös ruveta itse toteuttamaan hieman vakavammalla otteella näitä tavoitteita, mihin globaalisti ja EUnkin tasolla ainakin niin kuin sananmuodossa ollaan sitouduttu ja ruveta laittamaan niitä sitovammin lainsäädäntöön. Me nähtiin tämä jo ilmastopuolella joku 10 vuotta sitten, että pitkään puhuttiin siitä, että ilmastonmuutos on vakava ongelma, mutta ei ihan hirveästi alkanut tapahtumaan ennen kuin sitten ruvettiin kirjaamaan numeroita ja tavoitteita EUn yhteiseen lainsäädäntöön. Sitten kolmas asia, minkä mä halusin vielä sanoa EUn roolista, niin on ei vaan se, että mitä me saadaan itse suojeltua ja minkä verran me autetaan muita maanosia ja maita suojelemaan lisää, mutta on myös se, että mitä meidän oma kulutus ja tuotanto aiheuttaa niin täällä Euroopassa kuin ympäri maailmaa. Mä otsikoin, että onko tämä meidän aikomuksien sokea piste, mutta ehkä rehellisempää olisi sanoa, että se on ehkä se kaikkein kipein piste. Eli loppupeleissä usein niin näiden toimenpiteiden muuttaminen tai suitsiminen niin tuntuu olevan hankalaa. Eli siis puhutaan erilaisista, mitä meillä nyt on, teollisuuden aloja, talouskäytäntöjä, tukia, nykyistä lainsäädäntöä, jotka aktiivisesti päivittäin niin edistää luonnon tuhoa samaan aikaan, kun me yritetään sitä enemmän suojella. Ja ehkä me ei aina ajatella, että tämäkin on luonnonsuojelua, mutta meidän näkökulmasta niin meidän pitäisi tehdä enemmän miettiä sitä, että luonnonsuojelu oikeastaan tarkoittaa myös tuotannon ja kulutuksen rajoittamista, ja varsinkin täällä meillä Euroopassa, jossa eriarvoisuudesta huolimatta meillä menee kohtuullisen hyvin, niin meillä on tietysti iso vastuu globaalisti suitsia omaa kulutustamme, koska me ollaan aikamoisia ylikuluttajia monessakin mitassa. Ja tästä lyhyesti vain esimerkkinä, Suomessa tietysti puhutaan aina puusta ja metsistä, mutta on hyvä muistaa myös tämä eurooppalainen kuva, jos puhutaan isoista luontokadon niin kuin drivereista, niistä juurisyistä, niin kyllähän maatalous on koko Euroopan tasolla edelleen yksi isoimmista, ja siinä kohtaa etenkin
eläin- tai karjatalous. Yli about 70% kaikista meidän maatalousmaista. Tämä on mielestäni aina yhtä niin kuin uskomaton numero, mutta siis about 70% meidän maatalousmaista niin käytetään eläinten ruokintaan. Ja loppujen lopuksi aika pieni osa maatalousmaasta niin tuottaa suoraan ihmiskäyttöön sopivaa ruokaa, joten eläintuotantoa ja niiden tuotteiden kulutuksen vähentämällä, niin meillä olisi niin kuin mahdollisuutta tehdä paljon enemmän tilaa luonnolle ja ennallistamalla. Tästä tietysti EUn yhteisellä maataloudella on tosi iso rooli, johtaminen siihen suuntaan, että eläintuotantoa pystyttäisiin vähentämään, niin on ollut kyllä pirun takkuista tähän asti. Puun kasvava käyttö ja lisääntyvät hakkuut, mitä tapahtuu ei vain Suomessa, mutta ympäri Eurooppaa monessa paikassa, niin on tietysti toinen iso syy luontokadon kiihtymiseen, mutta luontokadon jatkuvaan etenemiseen EU:ssa. Ja siinä on tietysti uusiutuvan energian tavoitteet, jotka ei ole hirveästi puun energiakäyttöä millään tavalla rajoittanut, niin on ollut kyllä osasyynä. Ja yhä isompi osa, yli puolet melkein kaikesta puusta, mitä metsistä pois haetaan EU-tasolla, niin poltettavaksi ennemmin tai myöhemmin. Mutta sitten tietysti myös saasteet ja ilmastonmuutos itsessään niin on iso syy luontokadon edistämiseksi. Tässä myös maatalous on Euroopan tasolla iso saastuttaja, mutta ja tietysti energiapuoli sitten ilmastopäästöjen puolella. Joten jos me haluttaisiin vakavasti edistää luonnonsuojelua myös suitsimalla näitä luontoa uhkaavia aloja, niin näihin pitäisi puuttua. Ja se onkin sitten helpommin sanottu kuin tehty. Mutta lähestyäkseni loppua hieman positiivisemmalla esimerkillä, niin pientä toivoa kuitenkin on, ja joitain hyviä esimerkkejä on alkanut ilmestyä myös EU-lainsäädännössä. Tässä on kuva Greenpeace Actionista, mikä me tehdään Brysselissä silloin, kun ympäristöministerit neuvotteli EUn uudesta niin sanotusta metsäkatolaista. Tämä on sellainen laki, minkä puolesta me ollaan kampanjoitu paljon ja pitkään. Ja tässä on mun mielestä erityisen inspiroivaa se, että se on oikeastaan mun tietääkseni ensimmäinen kerta, kun me yritetään ympäristönäkökulmasta jollain tavalla suitsia meidän kulutuksen jalanjälkeä globaalisti ja Euroopassa. Eli tämä lainsäädäntöneuvottelut ei ole vielä valmiina ja me ei tiedetä vielä, että missä muodossa se tarkalleen ottaen menee läpi. Mutta idea olisi se, että tietyille tuotteille, jotka tunnetaan, että ne aiheuttaa metsäkatoa ja metsien tilan heikkenemistä, kuten palmuöljy tai soija tai osa lihatuotteista tai puu, niin niillä olisi tietynlaiset kriteerit ennen kuin ne pääsee myytäväksi EU-markkinoille. Ja itse asiassa mä luulen, että joku taisi kysymyksenä tuossa viime session lopussa esittääkin tätä, että olisiko tämmöinen mahdollinen, eikö me voitaisiin vaan kieltää tällaiset tuotteet, jotka aiheuttaa metsäkatoa ja luontotuhoa ja sanoa, että niitä ei haluta, me ei haluta niitä EU-markkinoille tai että niitä ei saisi tuottaa. Niin tässä on ensimmäinen yritys siihen suuntaan. Paljon tietysti jää sitten nähtäväksi, että kuinka hyvin tämä lainsäädäntö saadaan implementoitua, kuinka monta porsaanreikää sinne keksitään ja niin edelleen, mutta ainakin se niin kuin ajatus on siellä ja on mun mielestä tosi rohkaiseva alku. Toivotaan, että me päästään tällä samalla saralla eteenpäin, niin että me päästään oikeasti miettimään, että miten me saadaan meidän omaa jalanjälkiä pienennettyä. Joten, to wrap up, mun viestit sen suhteen, että mitä toivotaan EUlta luontokadon hillitsemiseksi, minkälaista roolia me odotetaan EUlta ja EU-mailta, niin olisi seuraavat. Me tarvitaan lisää poliittista painoarvoa luontokysymyksille. Niiden ei pitäisi olla pelkästään keskusteluja ympäristöministerien kesken suojelualueiden määrästä, vaan niiden pitäisi olla keskusteluja myös siitä, että mitä tehdään niille taloudellisen toiminnan alueille ja tuille, jotka eniten uhkaa luontoa. Meidän pitää EU:ssa panostaa enemmän myös siihen, että me saadaan oma takapiha niin sanotusti kuntoon. Ja että me saadaan ne tavoitteet, mitä me julistetaan kansainvälisellä tasolla, niin toteutetaan ne myös kotona sitovan lainsäädännön tai muiden vähän jämerämpien toimien keinoin. Tästä kuulee, Marinakin taisi tähän viitata, mutta tätä
nykyään vähemmän avuliailta globaaleilta johtajilta, kuten presidentti Bolsonarolta tai muilta, jotka sanoo, että hyvähän teidän on tulla tänne meille vaatimaan kaikenlaista suojelua, kun te ette ole itsekään vielä saanut asioita tehtyä. Ja tämmöinen kritiikkihän kyllä mun mielestäni niin osuu ja uppoaa, koska näinhän asia on vähän helposti ollut. Jotta ei anneta tämän tapahtua, niin tarvitaan tosiaan sitovampia tavoitteita, jonkun verran numeroita, sellaisia, mitä pystytään saamaan lainsäädäntöön ja mittaamaan, että onko sinne päästy vai ei, jotta päästään tässä luontokadon torjumisessa niin puheista tekoihin. Ja kyllä siihen tarvitaan, niin kuin sanoin, numerollisia tavoitteita. Me tuetaan 30% suojelutavoitetta, 10% tiukkaa suojelua ja 20% ennallistamistavoitetta, mitkä tällä hetkellä on EU:ssa pöydällä. Ja sitten viimeisenä, niin kuin tuossa viimeisenä pointtina sanoin, niin tarvitaan, sanotaanko, tukevampi, voimakkaampi ote myös meidän kulutuksen ja tuotannon suitsimiseksi osana meidän yrityksiä torjua luontokatoa, eikä miettiä sitä pelkästään maatalous- tai metsätalous näkökulmasta, vaan ajatella sitä myös luonnonsuojelupolitiikkana. Ja tämä on varmasti se aihe-alue, missä mitä mä sanoin, on eniten uraa uurettavana, missä on vielä paljon tehtävää, mutta vähän on päästy jo alkuun. Mä lopetan mielelläni tähän.